Ö, niin, tällaisella työotsikolla lähdin tätä esitelmää tekemään, mikä ihme niitä iranilaisia oikein vaivaa. Koska ja jos me katsotaan nyt, mä lähden tässä nyt vähän kaksilla rattailla menemään historian kautta, koska jotta me ymmärretään tätä päivää, niin meidän pitää vilkaista historiaa. Jos me katsotaan sitä nyt niin kuin tämän hetken tilannetta, mikä taas voisi sanoa, että Iranin lähihistoriassa niin kuin tilannekuva vaihtuu melkein vuosittain, mutta jos me tätä katsotaan, niin käännekohta tapahtuu noin 20 vuotta sitten. Syyskuun 11. päivän terrori-iskut Yhdysvalloissa aiheuttaa aikamoisen maanjäristyksen niin kuin maailmanpolitiikassa, ja sitähän seuraa lyhyellä aikavälillä ensinnäkin YK-valtuuttama operaatio ja sitten erillisenä tämä Yhdysvaltain operaatio Afganistanissa, ja 2002 alkaa sitten sotarummut rummuttamaan Irakin suunnalle, kun Saddam Husseinin sanotaan, että Irakilla on joukkotuhoaseita ja ydinaseohjelma ja niin edelleen. Ja tässä samassahan niin kuin paine myöskin Irania kohtaan alkaa kasvamaan. Ja voisi sanoa, että siitä alkaenhan Iran on kunnolla ollut taas niin kuin maailmanpolitiikan parasvaloissa niin kuin myöskin niin kuin laajemmalla huomiolla kuin sitten pelkästään Iran-Israel-akselilla. Ja siinä sellainen iso juttu, mikä siinä on, että kun tämä Yhdysvallat osoittaa halunsa käydä suurta sotaa Afganistanissa, uhkaa Irakia ja 2003 sitten myöskin hyökkää sinne, niin tähän samaan aikaan Iranissa on Khatamin johtama hallitus, joka edustaa näitä niin sanottuja Iranin maltillisia tai reformisteja, tai miksi heitä halutaankaan kutsua. Ja iranilaiset 2002 tässä tilanteessa sitten tulee vähän niin kuin kaapista ja paljastaa, että heillä on hyvin laaja ja kunnianhimoinen tämmöinen ydinohjelma, johon kuuluu muun muassa Arakiin rakennettava raskaan veden tuotantolaitos ja Natansissa sentrifugilaitos, eli uraanin rikastamiseen, ja tavoitteena on 6000 megawattia ydinvoimaa seuraavan 20 vuoden aikana. Ja tämä Iranin ydinohjelma on tuossa vaiheessa ollut niin kuin kansainvälisessä seurannassa niin kuin jollain tavalla, mutta sen laajuus yllättää maailman. Ja se on niin kuin semmoinen kaapista tulo, mitä niin kuin Yhdysvallat tosiaan Irakiin suuntaa painetta, mutta että Iran paljastaa tässä tilanteessa siitä, että heillä on tämmöinen ydinohjelma, todennäköisesti siitä syystä, että he ei halua joutua sitä sitten niin kuin selittelemään. Ja siinä vaiheessa sitten tämä mielenkiinto kohdistuu todenteolla Iraniin ja selviää myöskin sitten siinä, että Iran on itse asiassa rikkonut mitä todennäköisimmin NPT-sopimusta, eli tämä ydinsulkusopimus, ja siinä on muutama vuosi tällaista niin kuin epäselvää tilannetta, kun ei tiedetä sitä ohjelman laajuutta, ja toisaalta sitten se, että tämä Iranin kyky pitää se laaja ydinohjelma piilossa ja niin luo sellaisen tilanteen, että ei tiedetä sitä tai ei luoteta siihen, että mitä siellä muuta sitten kaikkea onkaan sitten kehittymässä. 2005 sitten valta vaihtuu, Mahmoud Ahmadinejadista tulee Iranin presidenttikaveri, mikä tässä nyt näkyy, ja hänen sitten retoriikkansa lyö niin kuin lisää vettä kiukaalle ja lietsoo sitä kansainvälistä tilannetta. Hänhän pääsee monellakin tokaisulla kansainvälisiin uutisiin, mutta ehkä se merkittävin on siinä, kun hänen sanotaan uhoavan Israelin tuhoamisesta, tarkalleen ottaen sionismin tuhoamisesta tai sionismin pyyhkäisemisestä historian lehdiltä, varsinaisesti Israelista ei mainintaa siinä, mutta Ahmadinejadin retoriikka sitten lietsoo entisestään näitä jännitteitä, ja samalla myöskin sitten selviää tällainen iranilainen oppositioryhmä Mujahedin-e-Khalq, jotka on sakkia, jotka 79 olivat shahia kaatamassa yhdessä näiden islamistien kanssa tai yksi näistä monista ryhmistä, mutta jäävät sisäisissä väännöissä jalkoihin ja liittoutuvat 80-luvulla Saddam Husseinin kanssa, niin tämä Mujahedin-e-Khalq vuotaa sitten asiakirjoja Iranista ja materiaalia, joka
viittaa siihen, että Iranilla on itse asiassa myöskin ollut aseohjelma. Eli käytännössä sillä on siis ilmeisemmin kehitetty tämmöistä niin kuin kaksikäyttöistä teknologiaa, eli varsinaista niin kuin pommia ei olla ollut rakentamassa, mutta on kehitetty teknologisia valmiuksia siihen suuntaan. Ja sitten pyritty tekemään tilanne sellaiseksi, että Iranista tulisi jollain aikavälillä niin sanottu kynnysvaltio. Eli kynnysvaltio tarkoittaa sellaista valtiota ydinsulkusopimuksen niin kuin kielellä, että niin kuin niillä on kaikki palikat olemassa ja teknologinen osaaminen ja valmius valmistaa ydinase, jos poliittinen päätös tulee. Se ei tarkoita sitä, että on mikään Ikea-pommi kasassa, mutta esimerkiksi vaikkapa kylmän sodan aikaan Ruotsi oli kynnysvaltio tämän päivän maailmassa. Esimerkiksi Japani on, koska heillä on kaikki valmiudet rakentaa kaikki, mitä he tarvitsevat, jos he haluaisivat. Joo. Tässä sanon, että mun poika on USA Pentagonin töissä ollut Barack Obaman aika ja 7 vuotta tätä Iranin yhtenä osana näitä. Kyllä. Niin jäi sinne ja siihen on merkitystä homma, että ne jopa epäillä, että Venäjältä tulee suoraan maanalainen rata sinne voimalle. Sen takia ne pystyy sulutta piilossa kuljettaa tavaraa ja venäläisiä tekniikoita, niitä jätkiä, jotka ei Venäjän välttämättä tarvitse Putin enää, niin ne on siinä Irakissa täyttä palkkaa ja se tekee töitä. No venäläiset rakentaa yhtä ydinvoimalaa tällä hetkellä siellä. Mutta tosiaan siis paljastuu, että Iranilla on ollut myöskin sitten tämmöinen niin kuin, ohjelma, joka on potentiaalisesti niin kuin ei-siviiliohjelma, ja jonka tavoitteena on ollut tämän kynnysvaltio niin aseman saavuttaminen. No tämä sitten yhdessä tähän Ahmadinejadin retoriikkaan ja Iranin aktivoitumisen sitten siinä naapurin puolella, siis 2003, kun Yhdysvallat hyökkää sinne Irakiin, niin Iranhan tulee heti perässä, niin kuin, ei virallisesti, mutta siis vallankumouskaartin kautta sitten alkaa operoimaan Irakissa ja myöskin pyrkii sitten siihen, että Yhdysvallat jää jumiin sinne Irakiin aseistamalla, tukemalla ja rahoittamalla näitä shialaisia ryhmittymiä sitten etelä- ja keski Irakin alueella. Mutta tämä Ahmadinejadin retoriikka osaltaan vaikuttaa siihen, että Iranihan kohdistuu todella rajut pakotteet. Se pakoteruuvi, toki vertailukohtana voi sanoa, että tuossa 2000, nyt en ulkoa muista, mutta muistelisin, että 2003, kun tämä paljastuu tämä ohjelma, niin 2005 tai 2006 IAEA antaa lausunnon, että Iran ei ole niin kuin NPT-sopimuksessa, ydinsulkusopimuksessa enää niin kuin noudata sitä, ja sen jälkeen seuraavan 10 vuoden aikana niin kuin pakoteruuvi alkaa kiristymään todella nopeasti. Mutta semmoinen hyvä vertailukohta on se, että nyt mitä on muutamassa viikossa tehty Venäjälle, niin Iranille tämä tapahtuu niin kuin noin 10 vuodessa vastaava. Toki se lähtötilanteessakin Iranin kohdistui enemmän pakotteita kuin pari kuukautta sitten Venäjään, mutta että niin kuin nämä sitten aiheuttaa sen, että Iranin talous alkaa sakkaamaan aika vakavasti. Ja kun sitten Ahmadinejadia seuraa sitten 2013 uusi presidentti Hassan Rouhani, niin taas sieltä löytyy sitten neuvottelutahtoisemmat tahot. Ja sen jälkeen ei menekään kuin pari vuotta, niin tehdään sitten tämä ydinsopimus 2015, josta Trump irrottautuu 2018, jossa sitten se Iranin ydinohjelma tuodaan niin kuin kansainväliseen valvontaan. Ja tämän jälkeen siinä se näkökulma on läntisillä tiedustelupalveluilla, IAEAlla, YKlla ja kumppaneilla se, että Iranilla ei enää aseohjelmaa ole, ja niin se ohjelma saadaan niin kuin olennaisilta osin valvonta. No, tämä on johdatus siihen, että tämän ydinvastakkainasettelun, joka taas nyt on osaltaan käynnissä, koska ne sopimusta neuvotellaan uudelleen, kun Yhdysvallat sitä vetäytyy, niin tämän aikanahan niin kuin kansainvälisessä politiikassa Iranista tulee semmoinen, jos nyt roistovaltio ehkä vähän härskisti sanottu, mutta semmoinen konna. Ja yleisesti leviää semmoinen näkemys siitä, että tämä on niin kuin irrationaalista porukkaa, ja minkä ihmeen takia ne suhtautuu niin vihamielisesti länsivaltoihin, minkä ihmeen takia varsinkin Yhdysvallat ja Britannia siinä sitten on tällaisia, niin tämän esitelmän itse asiassa ja ajatus tässä nimenomaan on se, että vähän vilkaistaan siihen, että mitä siellä taustalla on oikein. Ja mä oon ajallisesti tämän rajannut siihen, että tämä päättyy vuoteen 1988, eli oikeastaan tätä viimeistä 30 vuotta en aio tässä edes käsitellä, koska se on vähän niin kuin tämä
kylmän sodan jälkeinen, kylmän sodan loppu. Tämä on niin kuin oma juttunsa, mutta mitä siellä niin kuin taustalla on, mikä siihen on vaikuttanut? 88 vuosi sen takia, että siinä Iran sota päättyy ja pian sen jälkeen tämän islamilaisen vallankumouksen isä Ajatollah Khomeini kuolee ja se sitten tämä nykyinen Marza tai miksi sitä johtajaa halutaankaan sanoa, niin nousee sitten todellisuudessa sinne taustalle niin kuin vallanpitäjäksi pienen sisäisen väännön kautta. Mutta että mitä tässä niin kuin on aikaisemmin sellaista, minkä pohjalta sitten tämä kumpuaa, että tällainen länsivastaisuus ja muut itse asiassa ja kriittisyys, niin ne juuret menee paljon kauemmaksi kuin tähän viimeiseen muutaman kymmenen vuoteen, jossa tämä Iranin ydinohjelma on oikeastaan ollut se toinen pääjuttu ja toinen sitten se, että Iran on noussut kylmän sodan jälkeisessä todellisuudessa islamilaisessa maailmassa sitten tämän Israelin vastaisen blogin tosiasialliseen johtoon. Mutta siis joo, mikä ihme näitä iranilaisia oikein vaivaa ja mitä siellä nyt taustalla on? Tähän täytyy ensinnäkin mennä alkuun ihan reilusti sinne historiassa taaksepäin, ja koska iranilaisia jos katsoo, niin eurooppalaisiin nähen erittäin niin kuin historiatietoista porukkaa. Ja se ajattelu ja miten maailma nähdään, niin monella tavalla monet jutut on paljon, meillä on semmoista, että hyvä, jos tämmöinen kvartaalin muisti pelaa ja vaalikausi 4 vuotta on jo melkein mahdoton hahmottaa, mutta se semmoinen itseymmärrys maailmassa, se oma paikka ja tämmöiset poliittiset tapahtumat ja muut, niin tämä historiallinen muisti on paljon pitempi. Ja siinä on oikeastaan 2 sellaista pääelementtiä. Ne on tämä Iranin todella vanha, tämmöinen syvä historia, ja toinen sitten sellainen historia, mikä tulee oikeastaan sinä aikana, kun valtio, jolla on semmoinen selkeä jatkumo niin kuin nyky-Iraniin syntyy. Se vanha syvä historia menee sinne 2500 vuoteen, Kyros suuren perustamaan Persiaan, ja sitten tuommoisessa modernissa mielessä puhutaan sitten Safavidien Iranista, joka on 1400-luvulla syntynyt valtio, ja joka on vaikuttanut todella voimakkaasti siihen Iranin kehitykseen viimeisen reilun 500 vuoden aikana. Mutta se historiallinen jatkumo on ensinnäkin todella syvää, ja se Iranin asema siellä historiassa vaikuttaa siihen, että mitä he näkevät ja miten se nähdään se oma paikka. Islamilaisen tasavallan kannattajat tyypillisesti pikkusen lakaisee maton alle sitä esi-islamilaista aikaa, eli ennen 600-700-lukua ajanlaskun alun jälkeen, mutta tosiasiassa sillä vanhemmallakin historialla on todella merkittävä rooli. Ja siinä on ensinnäkin se lähtökohta on siinä, että Iranhan syntyy, se ei vaihtunutkaan. No, miksi se ei nyt ei anna? No. Iranhan syntyy 2500 vuotta sitten tai Persia ja Kyros suuren perustamana valtakuntana, sen noin sydänalueet on siellä nykyisen Iranin eteläosissa ja parisen sataa vuotta myöhemmin sitten hänen seuraajansa laajentaa sitä aivan valtavan valtakunnan. Tuossa näkyy Dariuksen aikakaudella se valtakunta suurimmillaan, eli sieltä nykyisen Kiinan rajoilta tuonne Kaakkois-Eurooppaan, Egyptin alue, Intian niemimaalle ja sitten siivu tuolta Arabian niemimaan suunnalta. Ja tämä vanha suurvaltahistoria on siellä tärkeässä roolissa, miten se homma on nähty ja toteutettu. Ja tämä Akemenidien valtakunta, mikä tässä näkyy, niin tämähän on valtavan vanhalle valtiolle aika lyhyt vaihe. 500-luvun puolesta välistä ennen ajanlasku alkua 300-luvulle, kun Aleksanteri Suuri sitten lyö Persiaan ja sitä seuraa sitten makedonialaisvalta laajoilla alueilla yli 100 vuodeksi. Mutta tämä Akemenidien valtakunta, tämä on lähtölaukaus siihen Iranin historiaan. Heitä seuranneet iranilaiset dynastiat on toistuvasti oikeuttanut sitä valtaansa näiden Akemenidien kautta. Ja mukaan lukien islamilaiselle aikakaudelle saakka, ja yksi näistä sitten moderneista esimerkkeistä on nyt tämä aikaisemminkin mainittu Safavidien
dynastia. Ja tämä on myöskin sellainen aikakausi, jolloin monet niin kuin Iranin kulttuurissa olevat piirteet niin kuin alkaa näkymään, että selkeästi iranilainen, siellä on nähtävissä zarathustralaisuus uskontona, vaikka sitä ei varsinaisesti kanonisoituna tuossa vaiheessa ole, iranilainen kalenterijärjestelmä, uuden vuoden juhla, mitä Iranissa vietetään nyt tulevana viikonloppuna kevätpäivän tasauksena, niin sen historia menee tänne niin ajalle saakka ja niin edelleen. Ja kun Iranissa tulee uusi dynastia, jos ei ole ulkopuolinen vallottaja, niin tyypillisesti se oikeutetaan se valta jollakin kytköksellä näihin Akemenideihin uskonnosta ja taustasta riippumatta. Ja toisaalta sitten ulkopuoliset vallottajat, mitä Iranin historiassa on koko joukko, mikä yhdistää Iranin Kiinaa, että ne niin kuin persialaistuu siinä, missä Kiinan vallottajat kiinalaistuu, niin ne myöskin sitten ennemmin tai myöhemmin niin kuin alkaa nojaamaan siihen vanhaan persialaiseen traditioon. Ja tässä nyt vaikka sitten ensimmäinen islamilainen dynastia sitten keskiajalla tai vaikka sitten mitenkä niin parissa sukupolvessa mongolit persialaistuu. No tuo 300 ennen ajanlasku alkua, tuossa on sitten niin kuin Parthian valtakunta 10 ajanlaskualun jälkeen. Seuraavana sitten Sassanidien Persia, kun taas persialaiset palaa vallan kahvaan, valtakunta laajimmilla itse asiassa käyvät tuossa Konstantinopolin porteilla. Tämä on valtakunta, jota vähän yli 100 vuoden päästä ei ole enää olemassakaan, kun arabin muslimit sen vallottaa. Mutta se, mikä tässä nyt ehkä se on mainittamisen arvosta, siis huomata, että se Iran on siellä, niin kuin nyky-Iran, sillä sydänalueella koko ajan siinä. Valtakunnan pääkaupungit tyypillisesti on myöskin nykyisen Iranin alueella. Ainoa poikkeus sitten Iranin historiassa on kaksinumeroinen määrä kaupunkeja, jotka on pääkaupunki ollut. Hyvin usein niitä on ollut 2 talvi- ja kesäpääkaupungit sääolojen takia. Ainoa merkittävä Iranin historian pääkaupunki, mikä löytyy nykyisen Iranin alueen ulkopuolelta, on Tisfun tai kreikkalaisille ja roomalaisille Ktesifon, joka on aivan siinä nykyisen Bagdadin vierellä. Bagdad on muuten iranilaisten perustama kaupunki myöskin. Nimihän on ihan niin puhas persialainen kaupungin nimi, Jumalan lahja tai Jumalan antama. Mutta 622 Sassanidien Persia, ja tästä mennäänkin sitten no, tämähän pätkiin. Tästä mennäänkin sitten huomattavastikin no. Milloin vaan huomattavasti pienempää, joo. Tämä nykyinen ehdotettu täällä Suomessa, eihän täällä enää ole kuin Hesari, joka on kaikki hakkeroinnin ja toimintaa saa tieteen. Nykyinen ehdotettu ei paljon kirjoita siitä, että isä, että se on toisen maailmansodan voittaja valkoinen taamisen detanteeseen tilanteen tai status quo tilanteessa saa siellä olla, että ei se Israelin porukka lähde siltä ja se häirityy minunkin mielialan mukaan kyllä. Niin siis jos karttaa katsottaa, niin tuossa itse asiassa tässä on 750 viimeinen zarathustralainen valtakunta, joka on tuossa Kaspianmeren eteläpuolella, niin jos me karttaa katsotaan, niin nyky-Iranin länsipuolella, Turkin eteläpuolella ja Egyptin koillispuolella, nuo kaikki valtiothan on ensimmäisen maailmansodan jälkeisinä vuosikymmeninä sinne länsivaltojen johdolla vetästyjä, että Irak on vanha Ottomaania ja sitä ennen Iranin provinssi, ja siitä britit nappasee sen kuningaskunnan. Jordania on näitä brittien kuningashuoneen liittolaisia. Ensimmäisessä maailmansodassa Libanon irrotetaan Syyriasta, koska Ranskalle läheiset Lähi-idän kristityt, heille halutaan kristitty enemmistöinen valtio ja niin edelleen. Ne on kaikki sillä piirreltyjä, ja siis tuo rajathan on silloin, no okei, nyt mennään lähteä sivureitelle, mutta siis rajathan on tehty myös yhdistämään ja hajottamaan, eli nämä hankalasti hallittavat kurdit ja sunni-arabien paimentolaisheimothan jaetaan noilla rajoilla useammalle valtakunnalle. Tämmöinen klassinen divide et impera homma. Mutta sitten hypätäänkin 1090 vuoteen. Siinä vaiheessa onkin taas Iranin palannut suurvallaksi.
nämä on seltsukeja, nimellisesti turkkilaistaustainen hallitsijasuku tai hallitsijaryhmä, mutta jotka persialaistuivat hyvin nopeasti. Eli tämä on se hetki, milloin sitten ristiretket käynnistetään, kun siellä ristiretkiähän oikeutetaan kahdella syyllä. Konstantinopoli uhattuna, ai niinkö, Seltsukien valtakunta niin kuin ulottuu Konstantinopolin porteille kirjaimellisesti tässä vaiheessa. Ja toinen homma on sitten tämä Pyhänmaan Seltsukin valta, joka katkaisee näille Lähi-idän suuntaan meneville pyhiinvaeltajille reitit, koska toisin kuin aiemmin vallassa olleet arabidynastiat, niin nämä Seltsukit ei ole kauhean suvaitsevaisia ja kristittyjä kohdellaan kovakouraisesti ja pyhiinvaeltajilla ei ole enää asiaa. Mutta siis se, mitä siellä, niin kuin, miksi noin Konstantinopoli pyytää apua, miksi Pyhänmaa karkaa siihen, niin syynä on se, että siellä on taas tällainen Iran keskeinen suurvalta. Mutta tosiaan turkkilaistaustainen, mikä on niin kuin tämänkin päivän Iranissahan eri turkkilaiskansat muodostaa väestöstä vähintään noin 1/4, mahdollisesti lähes 1/3. Se on tietysti Iranissa se etnisyyden rajat on vähän liukuvia, että se ei ole ihan selkeää, mutta siis iso turkkilaisasereita suurin osa, mutta ei ainoastaan asereita on Iranissa. Mutta Seltsukien dynastian aikana taas sitten on tämmöinen niin kuin Iran keskeinen suurvalta, joka hallitsee suurta osaa niistä vanhoista alueista. Ja siinä sitten on Ilkhanaatin aika, mongolit tulee, lyö Iranin. Tämä mongolivalloitus on äärettömän tuhoisa ja sotaansa. Siitä on hankalaa tietysti aina arvioida sitä, että mitenkä niin kuin paljon väestöä on ollut ja paljonko sitä kuolee, mutta me niin kuin arkeologia ja kirjalliset lähteet osoittaa, että niin kuin kaupunkien koko ja määrä romahtaa. Iranilaisilla on historiallisesti ollut vähän paha tapa sitten taistella aika tosissaan, ja mongoleja vastaan se osoittautuu vakavaksi virheeksi. On arvioitu, että tuon 1200-luvun alku, niin sen väkilukumäärä Iranin alueella saavutetaan uudelleen joskus 1800-luvun jälkipuoliskolla 1900-luvun alussa. Mutta se, mikä esimerkiksi tiedetään, niin 1200-luvun Iranissa suurempi alue maasta oli viljeltynä kuin tänä päivänä. Ja niin kuin tämä mongolit aiheuttaa ihan valtavaa tuhoa. Venäjän Ukrainan alueellahan 100 kaupunkia tuhotaan. Siellä ei kourallinen, vaan vanhoista Itä-Slaavien kaupungista selviää tuholta. Ja Iranissa homma on hyvin samantapainen. Mutta tämä Ilkhanaatti islamilaistuu ja persialaistuu muutamassa sukupolvessa ja on sitten osaltaan tämän Lähi-idän yksi näistä suurvalloista. Ja näiden mongolien kanssahan niin kuin hetken aikaa eurooppalaisetkin elättelee sitten muslimi-arabien vastaista liittoa ja Pyhänmaan valloitusta, mutta siinä tosiaan käy sillä tavalla, että mongolit islamisoituu ja persialaistuu aika nopeasti. Tämä niin kuin mongolitaustainen iranilainen dynastia on sitten nämä Intian niemimaan mogulit, kun siellä sitten tapahtuu. Intian niemimaa on ollut sellainen, että siellä on historiassa ollut monta kertaa itse asiassa iranilaistaustaisia tai Iranin suunnalta tulleita vallottajadynastioita ja valtakuntia. Ja mogulit on näistä se viimeinen, ja sinne brittivaltaan saakkahan Intiassa hallinnoija runouden ja musiikin kieli on persia. Mutta siitä hypätään sitten tuonne 1400-luvun alkuun. Timurin ja kumppaneiden Timur-Lenkin sakki, jotka taas aiheuttaa valtavaa tuhoa. Iranin alueella siis tuo 1200-luvun mongolin valloitus on katastrofi, 1300-luvulla leviää mustasurma ja sitten niin sitä seuraa Timurin valloitukset, ja nämä on niin kuin todella pahaa jälkeä tekee. Ja tämähän itse asiassa islamilaisille alueille nämä kaksi valloitussotaa on myöskin sillä aika tuhoisia, että kun siinä Bagdad ja nämä tärkeät kaupunkikeskukset tuhotaan, niin islamilaisille oppineisuudellehan täällä on katastrofaaliset vaikutukset, kun samaan aikaan sitten tämän vanhan iranilais-arabialaisen ytimen, joka on siis niin kuin oppinutta, sivistynyttä ja kaikenlaista, tilalle sitten nousee huomattavasti niin kuin militantimmat ryhmittymät, että niin kuin
Turkin suunnalla sitten nämä turkkilaisheimot, jotka on paimentolaistaustaisia, mutta myöskin sitten tuolla Egyptin ja Levantin alueella myöskin tapahtuu tällainen heilahus, eli se islamilaisen korkeakulttuuri, niin kuin semmoinen oppinut sydän, niin kuin kärsii todella pahasti tässä 1200-, 1300-, 1400-lukujen tapahtumissa, ja tämä on yksi syy siihen, miksi niin kuin islamilainen maailma jää sitten niin kuin Eurooppaan jälkeen, että samaan aikaan Euroopassa mennään kohti renesanssia ja löytöretkiä ja muuta, niin sitten tämä islamilaisen alueen sydänalueella on hirvittävän tuhoisia sotia ja katastrofeja. No tosiaan tämä iranilaisessa maailmassa sitten kuitenkin tämä vanha traditio elää. Tuossa on Kyros suuren hauta. Siellä vielä niin kuin muutama vuosi sitten uuden vuoden juhlien yhteydessä sinne vietiin kukkia ja muuta vastaavaa, mutta islamilainen tasavalta hermostui sitten tällaisesta ihmisten palvonnasta niin sanotusti, että sinne rakennettiin aita ympärille, mutta siis niin kuin kerran vuodessa niin kuin iranilaiset muistelee tätä omaa historiaansa, ja Kyros on siellä sitten hyvin tärkeässä roolissa tämän Iranin valtakunnan perustajana. Ja tosiaan tämä on se yksi juttu. 2500 vuotta aina siitä historiasta suurimman osan ajasta Iran, persialaiset tai joku persialaistunut iranilainen dynastia, ne on ollut yksi näistä Lähi-idän johtavista suurvalloista, onko se sitten toisena joku arabikalifaatti tai Rooma tai Bysantti, tai ainakin se on ollut yksi näistä alueen merkittävimmistä valtakunnista. Eli siellä on niin kuin todella vahva se suurvalta-identiteetti. Et jos miettii tämän päivän maailmassa vaikka niin kuin jotain venäläisiä, niin Venäjä on ollut 200 vuotta suurvalta, ja se vaikuttaa niin kuin venäläisten tapaan ajatella asioita, ja tuommoinen niin kuin todellinen supervaltahan Venäjä oli ainoastaan Neuvostoliiton aikana hetken aikaa. Niin Iranin historia 2500 vuotta, josta suurimman osan se on ollut niin kuin yksi alueen niin kuin johtavista valtioista tai se johtava valtio. Sitten on niitä poikkeustilanteita, missä sitten on tullut joko toisinaan sisäinen romahdus tai joskus joku ulkopuolinen vallottaja, mutta ulkopuoliset vallottajat, niin Ilkhanaatti ja Seltsukit äärimmäisenä esimerkkeinä persialaistuu, iranilaistuu parissa sukupolvessa, ja siitä tulee taas sitten uusi tällainen Iranin dynastia. Ja tämä on se toinen juttu tässä näin niin kuin historiassa, mikä sitten niin kuin, luo sitten sellaista, että miten se niin kuin oma asema ja oma valtio, valtakunta, kulttuuri ymmärretään. No se toinen homma on sitten tämä Safavidien dynastia, joka nousi 1500-luvun alussa valtaan. Safavidit on kielellisesti ja taustaltaan turkkilaissukuinen porukka, mutta varsinaisesti se ydin on tällaisessa Safavidien suufilaisessa ryhmässä. Ja tämä on suufilainen dynastia, joka itse asiassa niin tätä ennen Safavidien nousua niin Iran melkein katoaa hetkeksi niin kuin maailmankartalta, mikä toki ei ollut niin kuin ensimmäinen tapaus, mutta nämä Safavidien on sitä sakkia, jotka onnistuu ottamaan laajassa mittakaavassa käyttöön tuliaseet ja sitten uudenlaisen sodankäyntitavan yhdistämään tämmöisen paimentolaisen turkkilaistaustaisen sodankäyntitavan tuliaseisiin, tosin kunnon tykistöä Safavideillä ei ole, mikä osoittautuu sitten ottomaaneja vastaan tapellessa ongelmaksi, ja sitten tällainen niin kuin uskonnollinen, voisi sanoa, että jopa fanatismi, siis nämä Safavidit on todella niin kuin, fanaattisia taistelijoita, ja heillä on muutama tämmöinen hyvin karismaattinen johtaja, jotka nostaa sitten Iranin uudelleen niin kuin suurvalta-asemaan ja tämmöiseen kulttuuriseen kukoistukseen. Nämä Safavidit provokoi todella voimakkaasti niin kuin persialaista kulttuuria. Tämä on oikeastaan monella tavalla semmoinen hyvin niin kuin renesanssin kaltainen ilmiö, että siellä niin kuin toisinnetaan sitä, mitä pidetään niin kuin Iranin ja Persian alkuperäisenä juttuna. Safavidit myös on vähän semmoinen jänskä ristiriitainen homma, että ne on niin kuin, he lyö pystyyn tämmöisen siialaisen teokratian tosiasiallisesti sinne. Heidän aikanaan niin kuin tämä Iranin alue
shialaistuu, siis ennen Safavideja missään ei ole tämmöistä laajaa aluetta, joka on shia-muslimi enemmistöinen, mutta nämä Safavidit nimenomaan käännyttää sunnimuslimia shialaisuuteen eikä pelkästään lähetystyövoimin, ja niin toisaalta sitten samalla sitten nojataan siihen vanhaan pakanalliseen, ei-islamilaisen tradition siellä Akemenidien historiassa. Safavidit heidän aikanaan muun muassa tänne Pasargadae ja Persepolis, tämä Akemenidien pääkaupunki, siellä järjestetään niin kuin juhlia, ja he kirjoituttaa itse asiassa sinne monumentteihinkin nämä hallitsijat tekstejä sinne niin kuin ikään kuin osoittaakseen, että he on samalla jatkumolla kuin nämä 2000 vuotta sitten Irania hallinneet. Mutta tämä Safavidien Iran tuo sitten myöskin Iranin niin kuin Euroopan politiikkaan mukaan. Tuossa vaiheessahan britit ja portugalilaiset pörräilee 1500-luvun puolella jo niin kuin aika pian tuossa Persianlahden alueella. Siellä ruvetaan 1600-luvulle tultaessa sopimaan kauppayhteyksiä. Ja kun siinä sitten on tämä yhteinen vihollinen Ottomaanivaltakunta, niin Persiasta tulee niin kuin useammankin kerran lähetystöjä Eurooppaan. Kuningas Sigismundin häihin osallistumista tuo maalaus on Safavidien suurlähettiläs. Ja nämä nimenomaan hakee sitä, että niin kuin liittolaisesta Ottomanin valtakuntaa vastaan. No, maantieteellinen etäisyys on niin valtava, että ei niistä niin kuin yhteistä sotaponnistuksista niin kauheasti mitään tuu, mutta se Ottomanien valtavalla valtakunnalla on kuitenkin niin kuin viholliset molemmilla puolin siellä Euroopan suunnalla. Puola, Liettua on vielä tuossa vaiheessa suurvalta, Habsburgien voima on myöskin vahva, Persia tai Iran, miksi halutaankaan, palaa sitten niin kuin mukaan tämmöiseen eurooppalaisen politiikkaan ja eurooppalaiseen tietoisuuteen. 1600-luvulta alkaen sitten niin kuin lähetystyöntekijöitä alkaa pyörimään Iranin alueella, kauppiaita alkaa pyörimään, koska nämä Safavidit on verrattain suvaitsevaisia sitten niin kuin valtakunnan ulkopuolisia kohtaan, ja toisaalta sitten nämä niin kuin ryhmät, jotka ei ole niin kuin tällaisia vääräuskoisia muslimeita, niin niillä on kohtuullisen vapaat mahdollisuudet. Ja itse asiassa Safavidien hallitsijalta on säilynyt tällaisia, mikä firmaan on persiaksi, mutta siis tämmöisiä niin kuin asiakirjoja, joissa luvataan niin kuin vähemmistöille oikeuksia, tunnustettu asema ja niin edelleen. Safavidit rakentaa sitten koko joukon näitä nykyäänkin merkittävien kaupunkien kaupunkikeskustoja uusiksi. Voisi sanoa, että monella tavalla se niin kuin persialainen renesanssi ja sen shialaisen Iranin pohja on tässä. Eli Safavidit shialaistaa Iranin, ja siinä mielessä niin kuin tämä nyky-Iranin startti, voidaan sanoa, että se on myöskin tässä Safavidin vallassa, jolloin jää se keskiaika sinne taakse, tulee hallintojärjestelmä uudenlainen, se sellainen vanhanmallinen feodaalijärjestelmä korvautuu vähän erilaisella, niin kuin rakennetaan kaupunkeja, persialaista kulttuuria propagoidaan, shialaista kulttuuria propagoidaan, ja tämän jälkeen ei ole enää sellaista niin kuin katkosta, niin kuin valtiollista katkosta Iranin historiassa. Että se 500 vuotta on menty niin kuin samalla ilman. Siinä välissä tosiaan, että vaikka 2500 vuotta sitä kulttuurista historiaa on ja monella tavalla valtiollista, niin siellä on kuitenkin niitä katkoksia, kun pari kertaa Iran on hajonnut ja jonkun kerran sitten ulkopuoliset on sen vallottaneet vähäksi aikaa. Mutta Safavidien myötä sitten Iran tulee eurooppalaisen politiikkaan todenteolla mukaan. Mutta sitten siitä hypätään sitten vuoteen 1813. Tuossa on Iran silloin, ja miksi tämä nyt tämä vuosi 1813 on olennainen, on siinä, että tuossa välissä se Safavidin dynastian loppu on melko tyly. Iran sisäisesti ongelmallinen, naapureiden kanssa ongelmia, ja idässä on kapinoita, valtakunnan alueella on vakavia kapinoita, ja tuohon mennessä on sitten tullut sellainen tilanne, että voimatasapaino maailmassa on keikahtamassa. Joo. Se Viinin kongressi
Vaikuttaako se tähänkin sitten, että sillä taas jaetaan jotakin? Joo, kyllä menemme juurikin tähän niin voimatasapanon muutokseen Eurooppaan. Eli 1800-luvun alussa on nämä Napoleonin sodat Euroopassa. 1700-luvulla Brittein saarilla on alkanut kehitys, joka johtaa siihen, että siellä alkaa tapahtumaan teollinen vallankumous ja muutos on iso. Eurooppalaiset valtiot vielä tässä vaiheessa niin löytöretki on tehty. Pääosin lähes kaikki on löydetty, mitä on löydetty. Amerikoissahan ollaan jo menossa siihen, että nämä imperiumit niin hajoaa siellä. Espanja on menettänyt jo laajoja alueita. Brasilia on irrottautunut, nyt en muista noihin aikoihin, niin siellä Brasilian keisarikunta on syntymässä, Yhdysvallat on itsenäistynyt ja muuta, mutta se suuri siirtomaavalloitus on niin tapahtumassa. Tämä 1800-luvun alku on islamilaisessa maailmassa hyvin niin merkittävä, että silloin alkaa niin siellä realisoitumaan niin Ottomanin valtakunnassa kuin Iranin suunnalla, kuin sitten arabialueella, joista toki huomattava osa on Ottomanin valtakunnan alaisia, että siinä kehityksessä on jääty jälkeen. Ja teollinen vallankumous on tulossa. Tuossa vaiheessa eurooppalaisilla valtioilla ei vielä sellaista niin kuin massiivista ylivoimaa ole niihin alueisiin nähden, joilla on niin kuin ruuti käytössä. Sehän on sellainen niin kuin, kansainvälisten suhteiden historiassa puhutaan tämmöistä ruuti-imperiumeista, että se on yksi niistä niin kuin vedenjakajista ja siinä, että mikä on niin kuin ryhmitellyt valtakuntia, että mitkä onnistu myöhäiskeskiajalta uudelle ajalle ottamaan ruudin sodankäyntiin todenteolla mukaan, niin Ottomanin valtakunta erityisesti tykistön osalta oli vielä 1600-luvullekin ehkä maailman ykkönen. Safavidien Iran onnistuu tekemään Lähi-idässä toisena sen siirron. Intiahan on myöskin tällainen, tai Intian niin kuin mogulit nimenomaan, ja Kiina. Mutta sitten tämä seuraava iso muutos tulee tämän teollisen vallankumouksen myötä. Tuossa vaiheessa vielä niin kun Eurooppa, jos verrataan läntistä Eurooppaa tai oikeastaan koko mukaan lukien niin kun Uralin länsipuolen Venäjä, niin se maailmantalouden kaksi ehdottomasti suurinta valtakuntaa on Kiina ja sitten tämä mogulien Intia. Tosin Intiastahan Britannia on tässä vaiheessa jo lohkonut aika paljon palasia siellä, mutta ei ole vielä syntynyt semmoista varsinaista brittiläistä Intiaa. Mutta se voimatasapainon muutos on niinku tulossa ja nämä vanhat suurvallat alkaa tuntemaan enemmän ja enemmän sellaista niinku painetta näiden eurooppalaisten suunnalta. Merillähän herruus on jo vaihtunut. Eurooppalaiset kauppiaat, kauppalaivat ja sotalaivat purjehtii tosiasiallisesti ihan minne haluaa. Tässä vaiheessa ainoa merkittävä poikkeus on niin kuin Japani, joka ylläpitää tämmöistä eristäytymispolitiikkaa vielä 50 vuotta. En nyt muista, 1850 jotain taitaa perin sotalaivat sitten mennä sinne purjehtia Japanin rannikolle ja ilmoittaa vaan japanilaisille, että nyt se sitten kauppareitit aukeaa tai ne avataan. Mutta tosiaan voimatasapaino on muuttumassa ja tämä Iran tässä vaiheessa niin on erittäin heikko. Siis Iranin väkiluku tiedetään tuolta ajalta kohtuullisen hyvin. Se on 6-7 miljoonaa asukasta ja se on ihan käsittämättömän vähän. Siis nämä niin kuin sodat, mitä siinä on aikaisemmin käyty, ja itse asiassa 1700-luvulla Iran on niin kuin myöskin itsehyökkääjänä. Nader Shah käy Intian sotareissulla ja ryöstää Intian länsirannikon tärkeimmät kaupungit ja tuo valtavan sotasallin sinne. Hänen sotansa on kalliita ja tuhoisia. Tämä Iranin väestöpohja on aivan surkean pieni maan kokoon nähen. Ja huomattavahan tässä on siis, että karttaa kun katsotte, niin siinähän on tuo Pakistanin länsiosat, eli Baluchistanin itäalueet, aika iso siivu Afganistania, siellä tärkeimpänä Heratin kaupungin alue, joka on sitä melkein tiheitä asuttua Afganistanin aluetta, Turkmenistanista siivut, nykyinen itsenäinen Azerbaidžan, Armenia ja osa Georgiasta sekä sitten sitä Venäjän suunnalta Dagestanin alue, siis alue, jolla tänä päivänä niin kuin asuu pitkästi 200 miljoonaa asukasta. Iranissa ei ole minkäänlaatuista niin kuin teollisuutta, siellä
käytännössä talouden tilanne on tuommoisen on olennaisilta osin heikompi kuin aikaisemmin. Eli yksi sellainen iso muutos, minkä nämä eurooppalaisten valloitukset ja meripurjehukset teki, niin oli se, että vanha silkkitie maareitti menetti merkityksensä. Ja tämähän oli ollut Iranille tosi tärkeä tulonlähde. Iranissa kaupankäynnillä oli pitkät traditiot, ja Iran ja Keski-Aasian alueet oli hyötynyt paljon tästä idän ja niin kuin Kiinan ja Euroopan, Intian ja Euroopan välistä kaupasta. Eli se taloudellinen pohja oli heikentynyt rajusti väestöpohjan osalta. Mitään teollisen vallankumouksen viittaavaakaan ei ollut. Kirjapainoteknologiaa ei ollut Iranissa otettu käyttöön. Iranin armenialaiset kyllä tekivät jonkun verran kirjoja, mutta tämmöinen uskonnollinen konservatismi ja kulttuurinen konservatismi, mikä jarrutti oikeastaan kaikilla islamilaisilla alueilla, niin kirjapainotekniikka ei ollut otettu käyttöön. Muutamassa kaupungissa armenialaisilla oli omia kirjapainoja, mutta sillä ei ole sen enempää. Ja tällä on niin kuin sivistyksellisen kehityksen kannalta ihan valtava vaikutus. Mitään varsinaista korkeakoulujärjestelmää ei ollut. Ja siis huomio on se, että niin kuin keskiajan Iran ja Bagdad ja nämä alueet oli niin kuin maailman oppineisuuden kärkipaikka. Ja siitä oli tullut valtio, joka oli niin kuin varjo entisestään, ja tuosta 6-7 miljoonasta asukkaista huomattava osa oli paimentolaisia. Suurin osa oli paimentolaisia tai maaseudun väestöä, eli Iran, jonka vanhassa pääkaupungissa Tisfunissa oli siellä myöhäisantiikin aikaan kenties asunut lähes 1 miljoona ihmistä, niin koko Iranin valtakunnassa ei ollut 1 miljoonaa kaupunkilaista vuonna 1813. Ja tämä 1813, mitä siinä oli, niin se on lähtölaukaus tämä vuosi tähän niin sanottuun suureen peliin. Eli Britanniahan hiljakseen sieltä otti alueita haltuunsa. Britit olivat suoraan ja epäsuorasti liittolaisten, vasallien ja muun ostamisten kautta niin saaneet jalansia Intiaan, ja Venäjä levittäytyi kohti kohti Keski-Aasiaa. Toi 1800-luvun alku, kun sitten Venäjä Euroopan sotien seurauksena lyö Ruotsin ja sitten saa Suomen alueet ja Suomi saa autonomian, niin tämä Venäjä 1800-luvun alussa on erittäin dynaaminen, laajeneva suurvalta, ja Venäjällä on tuossa vaiheessa niin kuin ambitiona se, että eteläraja olisi hyvä saada tuonne Intian valtamerelle ja Konstantinopoli pitäisi vallottaa takaisin. Toisaalla on sitten tämä Britannia, ja tämä niin sanottu suuri peli, tai niin kuin venäläiset kutsuu varjojen sota, niin käynnistyy tuossa 1813 vuonna oikeastaan. Ja sen huomio on nimenomaan nyt siinä, että mitäs tuolla Iranin suunnalla niin kuin tapahtuu. Ja tämä ensimmäinen iso konflikti, joka johtaa aluemuutoksiin, on tämä Venäjän ja Persian sota Kaukasuksella. Lähes 10 vuoden konflikti, jossa itse asiassa Persia aloittaa tämän sodan. Hyvin tämmöinen tyypillinen ottomaani-persialaissysteemi, uusi hallitsija, nuori hallitsija, jolla ei ole kokemusta kauheasti. Niin lähdetäänpä sotaan. Ja nimellisesti tässä on Persialla liittolainen Ranska, eli tämä kytkeytyy ihan suoraan siihen, mitä niin kuin Euroopan suunnalla tapahtuu. Mutta tämä Kaukasuksen sota ei ole todellakaan Persialle menestys. Tämä on itse asiassa Persian tämmöisessä sotilashistoriassa yksi tällaisista niin kuin shokkipisteistä. Yksi on 1600-luvulla taistelu, jossa safavidit löytää itsensä niin kuin avoimelta taistelukentältä ja vastapuolella ottomaanien tykistö, joka on todennäköisesti maailman mahtavin siinä vaiheessa. Tämä on sitten sellainen, että vanhan maailman armeija kohtaa sitten tämmöisen modernin suurvalta-armeijan. Ja tämä päättyy ei siihen, että Persia olisi vallottanut pohjoisia alueita itsellensä, vaan se päättyy siihen, että Golestanin rauhansopimus tehdään vuonna 1813,
jossa taas vannotaan ystävyyttä ja kaikenlaista kivaa ja muuta, mutta todellisuudessa sitten Persia valloitusten sijaan menettää alueet, jotka on sieltä niin kuin näissä nykyisissä itsenäisissä valtioissa, käytännössä se nykyinen Azerbaidžan, suuri osa Georgiasta, siivun Armeniaa, ja sitten Kaukasuksen toiselta puolen tämän Dagestanin ja Ingusiakin taitaa siinä olla. Ja Venäjä saa nyt niin kuin jalansijaan sinne Kaukasukselle kunnolla, ja sitten itse asiassa reitti avautuu Kaspianmeren suunnalta sitten ihan sinne Iranin sydänalueelle. Ja tästä alkaa sellainen nyt kilpailu, koska tämä avaa niin kuin Venäjän pelin todenteolla siellä Lähi-idän suunnalla, ja britit sitten havahtuu tähän myöskin. Toki tässä sodassa sitten niin kuin vielä ollaan niin kuin samalla puolella teknisesti, mutta että Britannia tiedostaa sen, että nyt Venäjä on laajentumassa kovalla vauhdilla. Ja tämä niin kuin suuri peli tai varjojen sota, mitä siinä käydään, niin tämähän on koko se keskinen Aasia, Intianiemimalta pohjoiseen Venäjälle saakka oleva alue, missä se alkaa se tasapaino elämään, ja siellä sitten nämä väliin jäävät alueet koittaa tavalla tai toisella pärjätä. Tämä Golestanin rauhansopimus nyt on niin kuin ensimmäinen semmoinen, että jos niin kuin ajatellaan tätä niin kuin nyky-Iranin näkökulmaa, tämä on se ensimmäinen hetki, kun niin kuin Iranilta viedään jotain, mitä he katsoo, että kuuluu heille. Vaikka totuuden nimissä pitää tosiaan sanoa, että Iran aloittaa tämän sodan, mutta siinä vaiheessa Venäjä on jo niin kuin ikään kuin Iranin porteilla, ja se ei ole ensimmäinen sota, mutta tämä on se ensimmäinen, missä niin kuin tämmöinen imperialistinen eurooppalainen valtio vie heiltä niin kuin alueita, mitkä heille historiallisesti kuuluu tai on kuulunut. Vaikka siis iranilaiset tämän sodan tosiaan itse niin aloittavat. Tämä on myöskin se pelin avaus, että tämän jälkeen niin kuin muut eurooppalaiset valtiot näkevät, että nyt se Venäjä oikeasti sinne työntyy. Konstantinopolin suunnallahan koskaan ei sitten Venäjällä mitään todellisia yrityksiä niin kuin tule, koska siinä vaiheessa, kun Venäjä alkaa Mustallamerellä vahvistumaan riittävästi, niin sitä Turkkia aletaan tukemaan, eli siellä sitten se peli hyytyy. Mutta sitten tämä samaan aikaan, tämän 1800-luvun alkuvuosien aikana, Britanniahan ottaa siellä sen Intianniemenmaan haltuun, osittain suoraan kontrolliin, osittain vasaalivaltiojärjestelyiden kautta, ja tämä alkaa läikkymään sitten tuonne Iranin suunnalle 1700-luvulla, kun Iran käy hetken hajallansa, ja siellä on itse asiassa tämmöinen afgaanitaustainen dynastia, mitkä hetken aikaa Iranin alueita hallitsee, niin tämä Afganistanin alue sinne nykyisen Tadžikistanin rajoille saakka irrottautuu 1700-luvulla Iranista ja itsenäistyy omaksi valtioksi, ja Afganistan syntyy silloin. Mutta siihen jää sitten sinne nykyisen Afganistanin länsialueelle tämmöinen siivu, Heratin kaupunki, joka on aika lähellä nykyisenkin Iranin rajaa, joka on Länsi-Afganistanin tärkein kaupunki, tai tänäkin päivänä olla toiseksi suurin kaupunki maassa, niin tämän Heratin alue jää sitten sitä nyky-Afganistanista niin Iranin alle, mutta tämä on sitä aluetta, joka ei ole shia-enemmistöistä. Ja tämä Heratin emiiri julistautuu itsenäiseksi 1800-luvun puolessa välissä, ja Britannia ottaa hänet suojeluunsa. Ja tässä käydään sitten sotaa brittivaltakunnan ja Persian välillä. Sinänsä siinä nyt ei mitään kauheata sotilaallista draamaa ole, koska Britannialla ei ole sellaisia resursseja ryhtyä niin laajaan sotaan, että niin kuin mitään Iranin valloituksia tehtäisiin, mutta tämä nykyinen Länsi-Afganistan Heratin alue irrotetaan siitä. Britannian tuella käytännössä likaisen työn tekee Britannian niin kuin intialaiset sotajoukot. Toki siellä brittiupseerit on ja jonkun verran brittiläistä sotaväkeä, mutta tämä on sitten se seuraava siivu. Britit nappasee sieltä tämän Heratin alueen, joka on sitä vuosituhantista Iranin kulttuurista sydänmaata. Siis jos me katsotaan Pohjois-Afganistania ja siellä sinne Tadžikistaniin ulottuvaa aluetta, niin siellähän tänäkin päivänä
porukan se pääkieli on persia, siis Afganistanin dari ja Tadžikistanin tadžiki on persian murteita, että niissä on vaan, ne on niin kuin täysin keskenään ymmärrettäviä kieliä, joissa vaan niin kuin tadžikia kirjoitetaan nykyään kyrillisillä ja sitten sanastossa on jonkun verran eroa siitä eri syistä johtuen. Mutta tämä on Britannia lohkaisee Persiasta palasen. Tähän aikaan sitten 1800-luvulla siellä on tämmöinen niin kuin pyrkimyksiä modernisoida sitä valtakuntaa, mutta hyvin samantapainen tarina kuin ottomaanien Tanzimat-uudistuksissa samoihin aikoihin, että toiselta puuttuu taloudellisia resursseja ja sitten konservatiivinen papisto, konservatiivinen väestö, konservatiivinen armeija, kaikki vähän niin kuin junnaa vastaan. Ja samalla tavalla kuin Turkissa nämä Iranin reformit epäonnistuu, itse asiassa ne epäonnistuu huomattavasti pahemmin kuin Turkin suunnalla. Ja tulokset on sitten sen mukaisia, että on 1800-luvun jälkipuoliskon aikana ja 1900-luvun alkuun, niin sieltä itäiseltä rajalta niin kuin lohkotaan Iranista palasia sieltä sun täältä. Siellä on aina joku veruke, milloin mikäkin yhdestä alueesta iranilaiset luopuu ihan puolustusteknisesti sieltä jää Turkmenistanille siivu, mutta siellä menee taas niin kuin merkittäviä alueita. Tuossa kartalla näkyy tuo Turkmenistan ja siellä koillisosissa näkyy tämä Merv tai Marv. Niin se on yksi näistä niin kuin vanhan iranilaisen maailman niin kuin merkittävistä vanhoista kaupungeista. Herat sitten Afganistanissa ja niin edelleen. Eli sieltä alkaa niin kuin milloin milläkin syyllä napsitaan niitä palasia. Välillä se Britannia ihan suoraan vie niin kuin sieltä Intian niemimaan suunnalta ja välillä sitten ne on nämä brittien suojeluksessa olevat protektoraatit, jotka käytännössä sitten tämä homma hoitaa. Eli esimerkiksi vaikka tämä Heratin emiiri Britannian tuella niin irrottautuu Iranista, niin Afganistanistahan ei tule koskaan osa britti-imperiumia, koska Afganistanin alueelle sitten tehdyt nämä brittien syökkäykset, joilla sitä oikeasti yritettiin liittää tämä aluehallinta, niin nehän epäonnistuu. Tämä Britannia ei pysty pysyviin valloituksiin Afganistanin suunnalla ja näin sitten sinetöi sen Afganistanin valtion olemassaolo. Ensin Iranista irrottautuu siivu, sen jälkeen sitten brittien joholla seuraava siivu ja tämä uusi valtio sitten myös pitää puolensa brittejä vastaan. Joo. Jopa yli 500 000 sotilasta aika lailla asetettu, mutta ei se pysty vaan se isokaan joukko omana olemaan pitkään. On siellä valtuutettu sotilata ja Venäjä toisessa puolella ylhäällä. Joo, ei siis se on hyvin hankala, jos se niin kuin väestö ei halua sitä vastustaa sitä valtaa. Ja siis tuosta Afganistanistahan täytyy sanoa, että Afganistanin aluehan on maantieteellisesti erittäin hyvin puolustettava ja se ei ole kovin montaa sotapäällikköä, jotka on sen onnistunut Afganistanin alueen vallottaa sillä suhteellisen siististi. Että se on Kyros, Aleksanteri Suuri, mongolit, Timur on näitä, jotka on vallottanut Afganistaniin sillä helposti. Arabit, jotka taisteli, niin se oli vuosikymmeniä kesti Afganistanin alueen haltuunotto. Nyt en muista ihan tarkkaan, että kauanko se meni. Periaatteessa arabitkin, kun ne vallotti Afganistanin alueita, niin se ensimmäinen hyökkäys oli aika nopea. Ne oli hyvin nopeasti 700-luvun jo alkupuolella sillä Kiinan rajan tuntumassa, mutta sitten se vallan vakiinnuttaminen kesti vuosikymmeniä. Se on kourallinen sotapäälliköitä, mitkä on Afganistanin onnistunut vallottamaan. Ja tietysti siinä sitten tulee se sotilastraditio, että kun siellä tiedetään, että on suurvaltoja ennenkin sitkeydellä voitettu, niin sitä sitten jatketaan. Ja näinhän se kävi 2000-luvullakin sitten, että hyvin lyhyeksi jäivät Yhdysvaltain ja kumppaneiden saavutukset. Mutta tosiaan tämä 1800-luvun jälkipuolisko on sitä, että Iran menettää alueen toisensa jälkeen, ja tämä samalla tapahtuu se, että ennen kaikkea Britannia, mutta myöskin Venäjä
pystyi ottamaan näitä Iranin kauppaoikeuksia haltuun. Eli tämähän oli yksi tekniikka, millä britit aikanaan sitä valtaansa muuallakin levitti, eli että he ottaa hoitaakseen niin ulkomaankauppaa ja monopoliaseman ottavat nimellisesti maksua vastaan, mutta tosiasiallisestihan se oli taloudellista haltuunottoa. Eli Iran menettää sieltä itäisiä tärkeitä alueita Venäjälle ja sitten Briteille tai brittien suojeluksessa oleville tahoille, ja samalla sitten tämä ulkomaankauppa enenevässä määrin jää sitten ennen kaikkea Britannia, mutta ei ainoastaan Britannia käsiin. No, tämä on siis sellaista jatkuvaa peräytymistä, ja samalla kuitenkin sitten 1800-luvun lopulla siellä alkaa jo vähän toisenlainen kehitys. Sieltä Iranista lähtee porukkaa Eurooppaan. Eurooppa lähtee opiskelemaan ja lähetetään opiskelemaan sakkia, ja valtio pyrkii pikkuhiljaa myöskin tämmöiseen reformiin, ja nämä uudet tuulet alkaa Iranissa 1800-luvun lopulla niin kuin vahvistumaan, ja siellä nimenomaan nähdään se, että niin kuin tämä valtiota pitää pystyä uudistamaan, koska niin kuin muussa tapauksessa niin kuin Iranille käy huonosti. Ja hyvin samalla tavalla kuin mitä myöhemmin sitten näissä siirtomaissa niin itsenäistymisen yhteydessä oli, niin tämä Iranissakin se ydinjoukko, mistä se lähtee, ne vaatimukset ja uudistamispyrkimykset liikenteeseen, on tällaisia, jotka on lännessä Euroopassa opiskelleita tai jotakin kautta sitten niin kuin Eurooppaan ja eurooppalaisiin tutustuneita. Myöskin yksi näistä Iranin saaheista, joka innostuu Euroopan matkalla valokuvauksesta, niin käy kiertueella Euroopassa ja alkaa sitten tämmöinen sulkeutumisen aika päättymään ja realisoituu se todellisuus, että on pakko uudistaa valtakuntaa. Mutta siellä sitten tämä Iranin todellisuus kumminkin on sellainen, että väestöstä huomattava osa on tosiaan paimentolaisia, kaupunkiväestön niin kuin koulutetun ja lukutaitoisen kaupunkiväestön osuus on hyvin pieni, niin vaikka siellä ikään kuin ylätasolla asioita tapahtuu, niin ennen ihan 1800-luvun viimeistä 2 vuosikymmentä, niin se menee sillä vanhalla urallaan ja valtakunta menettää niitä alueita ja koko ajan se tavallaan se suvereniteetti kapenee, mistä Iran pystyy tosiasiallisesti itse päättämään. No se seuraava iso juttu on sitten tuossa 1900-luvun alussa, kun tämä Euroopan homma alkaa menemään siihen, että Saksa, joka yhdistyy Preussiin johdolla 1870-luvun alkupuolella, niin kun Saksa Bismarckin väistyttyä vallasta nuoren keisarin Wilhelmin johdolla lähtee tähän siirtomaakilpaan mukaan, lähtee asevarusteluun, lähtee haastamaan Britanniaa laivaston rakentamisessa, niin Euroopassa aletaan solmimaan niin kuin liittoja tämän Saksan torjumiseksi. Ja niin siellä tämä brittiläis-venäläinen entente, siis, eli tämä oli sarja, missä puhutaan sydämellinen liitto, entente cordiale ennen ensimmäistä maailmansotaa, niin tämähän oli tämähän oli sopimusten sarja. Siinä oli 3 sopimusta, jotka siihen tosiaan johti. Ja tämä 1907 vuoden sopimus, joka Euroopassa toi niin kuin nämä Britannian ja Venäjän ja Ranskan lähemmäksi toisiaan, mutta tämä brittiläis-venäläinen sopimus, niin sen sellainen olennaisin juttu tapahtui tuolla idän suunnalla. Eli niin Venäjä tunnusti Tiibetin ja Afganistanin alueet, että ne on Britannian etupiiriä, että tehkää siellä mitä haluatte. Ja sitten Britannia lupasi taloudellista ja poliittista tukea Venäjälle, ja Iran sitten jaettiin vaikutuspiirivyöhykkeisiin. Koko pohjoinen Iran niin Venäjän vaikutuspiiriin, ja sitten että eteläinen tai oikeastaan Kaakkois-Iran niin Britannian vaikutuspiiriin. Siis vaikka kyseessä oli siis suvereeni valtio, niin sen puolesta päätettiin tällaista. Homman nimi oli se, että niin kun, kyse oli ennen kaikkea siitä, että miten nämä taloudelliset intressit siellä hoidetaan. Ja tuossa 1900-luvun alussa
se, mikä Lähi-Itään veti kaikkeen huomiota, oli nimenomaan öljy. Eli tuossa ensimmäisen vuosikymmenen alussa oli aika vahvoja viitteitä siitä, että Lähi-idän alueelta sitä öljyä löytyy. Siellä oli siis maaöljyesiintymiä, mutta semmoista laajaa hyödynnettävää öljyä tiedettiin tai uskottiin, että sitä löytyy, ja niistä löytyy ensimmäisenä Irakista ja melkein heti perään Iranin suunnalta. Mutta tämä oli sitten tällainen niin kuin aika raju suvereniteetin kaventaminen, ja tähän sopimukseen kytkeytyi sitten ihan suorat monopoliasemat siinä, että niin kuin Britannia esimerkiksi sai täyden tupakkamonopoliin, mistä tuli itse asiassa tämmöinen yksi symboli brittivallan vastustamisessakin siinä, että kun hovin naiset sitten päätti lopettaa tupakan polton, niin siitä tuli tällainen kansallinen protesti tuossa 1900-luvun alussa Iranissa myöskin. Mutta tässä vaiheessa niin kuin Iranilta oikeastaan vietiin ulkomaankauppaoikeudet lähes kokonaisuudessaan, ja sitten jaettiin niin kuin etupiireihin tämä homma, ja myöskin sovittiin siitä, että jos sieltä nyt löytyy sitä öljyä pohjoisesta tai etelästä, niin tämän jakolinjan mukaan sitten mennään. Tämä kuitenkin tapahtui tilanteessa, jossa siellä jo Iranissa pulputti, nimittäin siellä oli liikehinta, jossa mentiin vähän äinpäin verrattuna muuhun. Tuossa 1800-luvun lopulla itse asiassa myöskin Iranin papisto, šiialainen papisto alkoi nähdä sen yhteiskunnallisen reformin pakollisuuden, jos ei mistään muusta syystä, niin siitä syystä, että valtakunnan suvereniteetti voidaan vain ja ainoastaan sillä tavalla turvata. Ja Iranissa syntyy tämmöinen liikehinta, mikä johtaa niin sanottuun perustuslailliseen vallankumoukseen ja parlamentin perustamiseen. Siis samana vuonna, kun Suomessa eduskunta hyväksytään eduskuntauudistus, niin samana vuonna perustetaan Iranin parlamentti Majlis, mutta tämä vallankumous sitten murskataan konkreettisesti, se parlamentti pommitetaan ja sotilaat sitten niin kuin hoitaa homman loppuun Britannian ja Venäjän tuella. Nyt tässä tulee taas semmoinen juttu, mikä siellä kaihertaa. Iran on modernisoitumassa, ollaan menossa, parlamentti perustetaan, tavoitteena on perustuslaillinen monarkia. Ja sitten uusi shaahi Muhammad Ali Shah ulkovaltojen Venäjän ja Britannian tuolla murskaa tämän parlamentin ja pakottaa taas sitten tämän shaahikeskeisen autokratian. Britit ja venäläiset ei kummatkaan halunnut mitään parlamenttia sinne ja muuta tällaista, vaan heille sopisi, että valtaa yhdellä miehellä, jonka kanssa sitten neuvotellaan asioista, koska yksi mies on helpompi lahjoa ja painostaa kuin mikään parlamentaarinen järjestelmä. No, tämä johtaa uuteen vallankumoukseen. Tämä ei sitten niin kuin kestäkään tämä homma, ja perustuslaki palautetaan. Ja sen jälkeen parissa vuodessa lähtee pyörät pyörimään. Ja tavoitteena on Iranin monarkia, siellä ei haluta kaataa, koska niin kuin tämä Iranin konservatiiviset ryhmät ja papisto niin kuin nimenomaan näkee sen monarkian oikeana tapana hallita. Historiallisestihan Iranissa ei ole mitään pappisvaltaa ollut, että tämä nykyinen islamilainen tasavaltahan on täysin anomalia niin kuin Iranin historiassa, mutta että perustuslaillinen monarkia ja nyt se modernisaatio niin eteenpäin. No okei. Euroopassa tapahtuu sillä tavalla paljon ja maailmalla tapahtuu, että niin kuin tämä Iranin niin kuin perustuslaillinen vallankumous ei johda sitten suurempiin vastatoimiin kuitenkaan Britannian ja Venäjän suunnalta. Mutta mitä sitten? Huhtikuussa 1909 löytyi sitä öljyä. Britit oli Qajar-dynastian shaahilta henkilökohtaisesti ostaneet rahalla, siis maksaneet pelkästään shaahille siitä, että he saa niin kuin tämän Britannian keski- ja eteläosissa yksi oikeuden öljyn hyödyntämiseen. Siis siinä vuonna 1901 niin kuin öljyä ei ollut olemassa Iranissa, mutta geologit oli sitä mieltä, että sitä niin kuin täytyy olla, että niin kuin se on ajan kysymys, kunnes sitä löydetään. Ja tosiaan vähän lännempäähän oli niin kuin viitteitä, että öljyä on. Irak oli toinen paikka ja nykyisen Kuwaitin alue, missä sitä etsittiin. Ensin löytyy sieltä ja sitten 1909 löytyy niin kuin öljyä. Eli tämän perustuslaillisen vallankumouksen ollessa käynnissä sieltä löytyy öljyä
Ja on tehty niin kuin sopimus Qajar-dynastian Shahin kanssa, että niin kuin nämä saadaan tällä tavalla hoidettu. Jos en väärin muista, niin se millä viimein saivat britit nimen paperin, niin oliko hintalappu 5000 puntaa. Se on toki 5000 puntaa 1900-luvun alussa on paljon enemmän tämän nykyrahaa, mutta siis ei puhuta niin kuin kauhean valtavista summista, että no Alaskahan venäläiset muutama kymmentä vuotta myöhemmin vei miljoonalla kultadollarilla. Mutta ei muutama kymmentä vuotta aikaisemmin, anteeksi. Mutta 5000 puntaa oli se viimeinen, niin kuin millä se allekirjoitus löytyi. Mutta tämän seurauksena sitten perustetaan englantilais-persialainen öljyyhtiö, ja tämä buumi on ihan valtava. Abadan, joka on siinä Persianlahden rannikolla oleva merkittävä kaupunki tänäkin päivänä, niin sinne rakennetaan öljynjalostamo. Ja se oli semmoiset, nyt en muista, että oliko se täydet 50 vai vähän alle 50 vuotta, niin kuin maailman suuri öljynjalostamo. Ja se on semmoisen niin kuin Iranin modernisaation niin kuin starttipiste tietyltä osin. Abadan on ensimmäinen kaupunki Iranissa, jossa niin kuin tulee saada juoksevaa vesi tavallisille työläisille, uima-altaita, sähkövalot ja kaikenlaista muuta niin kuin laajaan käyttöön. Ja tämän sopimuksen mukaan sitten niin kuin nettovoitosta 16% tuli Iranille, mutta heillä ei ole mitään oikeutta tarkistaa tätä kirjanpitoa tai edes tuotantoa valvoa. Eli britit sitten kertoi lukemat ja se oli sitten hyväksyttävä. Ja perustuslaillinen hallinto sitten näki, että tämä sopimus on laiton, että ei yksityinen ihminen, vaikka hän olisi shaahi, niin ei voi tehdä tällaista niin kuin maallensa. Ja se nähtiin niin kuin tällaisena niin kuin laittomana ja kohtuuttomana toimenpiteenä, ja sitä mukaan, kun tämä homma niin kuin realisoitui, niin se alettiin tajuamaan, että mikä tämä, niin kuin tämä sopimus oli, että kun toi on se murrosaika, jolloin nyt niin kuin öljystä tulee se, millä niin kuin maailman talouden pyörät pyörii. Churchill niin oli Winston Churchill, sama Churchill kuin toisen maailmansodan aikaa. Hän oli yksi näistä, jotka ajoi Britannian laivaston modernisaatiota, ja yksi semmoinen iso juttu oli se, että kivihiilen sijaan ryhdytään käyttämään niin kuin öljyä laivojen polttoaineena, joka on energiatihempää, mahdollistaa pitemmän toimintasäteen ja pitemmät purjehdusajat ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja niin kuin Iranista tulee yksittäisistä alueista kaikkein tärkein britti-imperiumin öljyn tuottaja hyvin nopealla tahilla, ei toki ainut, mutta tärkein yksittäinen. Ja tämä sitten, kun se niin kuin todetaan, että mitä tässä niin kuin tapahtunut ja ymmärretään, niin tämä alkaa herättää vastarintaa siinä, mutta Euroopassa sitten se sota leimahtaa, tulee ensimmäinen maailmansota, Qajarien Iran julistautuu puolueettomaksi. Mutta ongelma on siinä, että britit on tietysti turvanneet sen oman asemansa siellä etelässä. Britannialla on sotajoukkoja Etelä-Iranissa, venäläisillä on pohjoisessa joukkoja, Teheranissa on kasakka-yksikkö ja muuta sen sellaista. Ja tämä eurooppalaisten valtioiden läsnäolo niin Iranissa johtaa siihen, että ottomaanit hyökkää. Ja Iranista tulee niin kuin taistelutanner pääosin ja lähinnä siellä luoteis- ja Pohjois-Iranin alueella taistellaan, mutta niin kuin Iran siinä niin kuin tosiasiallisesti ajautuu niin kuin brittien ja venäläisten miehitykseen, sen aiemmin nähyn miehitysvyöhyke jaon mukaisesti. Turkkilaisten mukana tulee sotaa ja sitten nälänhätä, kun ulkomaankauppa vaikeutuu, sisäiset yhteydet vaikeutuu ja siihen iskee sitten Espanjan tauti. Ja koko katastrofin laajuutta ei tunneta, koska edelleenkään Iranissa ei ole modernia väestönlaskentajärjestelmää, mutta sieltä on sellaisia niin kuin paikallisia välähyksiä niin kuin kaupunkitasolla ja tällaisia yksittäisiä alueita, mistä sitten on voitu ekstrapoloida, ja tiedetään, että paikoin niin kuin yli 20% väestöstä menehtyy nälkään ja Espanjan tautiin, ja kokonaisuhrimäärä on vähintään 2-3 miljoonaa. Mutta korkeimmat arviot on sellaisia, että se saattaisi jopa lähestyä 10 miljoonaa, mutta se ei todennäköisesti, sellaiset lukemat ei pidä paikkansa, koska se edellyttäisi niin korkeata lähtöpopulaatiota, että sitä ei pidetä realistisena. Ja tämä nälänhätä, mikä siinä on erittäin tuhoisa.
ei Venäjä, koska ei pysty, britit, koska ei halua. Heillä on kokemusta tästä niin kuin Intian niemimaalla ja Irlannissa tästä, että miten nälkä laitetaan tekemään miehittäjän työt. Ei tarvitse liata käsiä ja populaatio pidetään heikkona. Niin britit ei niin kuin puutu siihen ja venäläisillä ei ole kykyäkään tuossa vaiheessa niin kuin siihen puuttua eikä mitään infraa, millä pystyisi kuljettamaan ruokaa, niin tämä nälänhätä, sen annetaan pahentua, ja itse asiassa nämä armeijat, tuon ajan armeijalle joku voisi sanoa, että välttämättömyys, mutta Briteille se nyt ei sitä ainakaan olisi ollut, ne takavarikoi elintarvikkeita väestöltä, ja tämä niin kuin johtaa sitten laajaan kuolleisuuteen Iranin niin kuin suuressa osassa Irania. Miljoonat menehtyy, ja moni iranilainen pitää tätä niin kuin kansanmurhana. No, kansainvälisen lain näkökulmasta tämä ei ole kansanmurha, koska ei siinä minkään etnisyyden tai uskonnon tai muun perusteella menty, mutta hyvin samantapainen homma, mitä britit teki Irlannissa ja Intiassa. Että pistetään se maa kyykkyyn, alue kyykkyyn nälän avulla. Varsinaisesti ei se perunaruttoa britit Irlantiin levittänyt, mutta siinä vaiheessa, kun se nälänhätä tuli, niin kyllä se kelpasi apukeinoksi, eikä sitä ruokaa sinne viety, vaikka olisi voitu. Ja samalla tavalla Iranin tapauksia. Ja nimenomaan se, että mitään ei tehty, ja sitä käytettiin niin kuin maan kyykkyyn laittamiseen, niin on syynä, miksi monet iranilaiset kutsuu sitä ihan suoraan kansanmurhaksi. Espanjan tauti iski todella rajusti myöskin, ja nälkiintyneessä väestössähän se oli luonnollisestikin hyvin niin kuin tuhoisa. No, bolševikki-vallankumous Venäjällä sitten johtaa siihen, että Venäjältä menee mielenkiinto näihin Lähi-idän asioihin, niin Ottomaanien suunnalla kuin myöskin niin Persian tai Iranin suunnalla. No Briteillä se ei ihan samalla tavalla se homma menee, mutta ensimmäisen maailmansodan jälkeen sitten tapahtuu vallankumous. Kasakka-upseeri Reza Khan, joka on siis venäläisupseerin johtamassa osastossa aikanaan ollut, niin brittien suostumuksella kaappaa vallan tältä aiemmalta dynastialta. Ihan siis klassinen sotilasvallankaappaus. Maa on tuossa vaiheessa aivan niin kuin levällään. Siis Iran on hajoamassa siinä vaiheessa, kun Reza Khan alkaa asioita järjestelemään. Ja tämä on nyt sitten semmoinen, missä vähän on niin kuin Iranin sisällä niin kuin ristivetoa. Et siis monillehan tämä Reza Khan, joka aloittaa uuden dynastian, Pahlavi-dynastia, niin monellehan tämä Pahlavi-dynastia on semmoinen niin kuin nostalginen juttu, että ne on sitä sakkia, joka niin kuin yrittää palauttaa sen aidon oikean Iranin ja tekee Iranista kansakuntien joukossa todenteolla. Joillekin sitten taas se, että tässähän taas ulkovaltojen niin kuin johdolla ja tuella niin kuin nostetaan taas sitten sellainen sopiva tyyppi valtaan. Tässä on vähän niin kuin näkökulmaero, mutta oli miten oli, niin se on brittien tukema sotilasvallankaappaus. Mutta Reza Khan ei olekaan sellainen kaveri, että siitä olisi tullut ihan sellainen, mitä britit todennäköisesti odotti, koska hän oli järjestelmällinen sotilas ja vieressä tapahtui sitten Turkin suunnalla kummia, kalifaatti lakkautetaan, Ottomanin valtakunta lakkautetaan, Turkin tasavalta syntyy, Mustafa Kemal, jota ryhdytään kutsumaan turkkilaisten isäksi Atatürkiksi, rupeaa kovin otteen pistämään Turkkia uusiksi, ja Reza Khan haluaa olla Persian Atatürk. He tapaavatkin myöskin valtiollisella vierailulla Reza Khan tapaa Atatürkin, että siinä on nyt se malli, niin kuin miten lähdetään. Ruvetaan modernisoimaan maata, mutta samalla myöskin sitten tämmöinen, että ei niin kuin lähetä siihen, että niin kuin apinoitaisiin pelkästään länttä, vaan että nimenomaan, että niin kuin se Iran tai Persia tuodaan maailmankartalle lännestä saatujen vinkkejä ja teknologiaa ja muun avulla, mutta Iranin ehdoilla. Ja Reza Khan, hänet kruunataan shaahiksi, Reza Shah Pahlavi, ottaa nimen Pahlavi, joka on semmoinen, se on äärimmäisen latautunut sanana. Nämä Pahlavit oli tämmöisiä niin kuin saratrustaraisella ajalla tämmöistä niin kuin soturiaristokratiaa, niin kuin ritaaristoa oikeastaan.
suoraan tarkoittaa suurin piirtein voimamiestä tai jotain vastaavaa, eli ottaa niin kuin nimen jo siihen, että mikä niin kuin kytkee sinne esi-islamilaiseen historiaan, ja lähdetään niin kuin Irania uudistamaan. Teollistuminen aloittaa, niin kuin niitä semmoisia epämääräisiä pikkukokeiluja oli aikaisemmin ja yksittäisissä kaupungissa jotain, mutta teollistetaan. Katsotaan sitä mallia, miten se muualla on. Rakennetaan koulutusjärjestö. Teherani on vähän aikaisemmin niin kuin ensimmäinen yliopisto avattu. Ruvetaan lisäämään sitä korkeakoulutusta. Uskonto- ja papistovalta ruvetaan vähentämään. Aletaan, niin kuin, ei tosin niin rohkeasti kuin Turkin suunnalla, mutta siihen, että naiset pitää saada myös kouluihin ja työelämään ja muuta vastaavaa. Ja siinä vaiheessa, kun ensimmäisen maailmansodan rauniolta nousee tämä kansainliitto, niin lähdetään pelaamaan sen kansainvälisen lain mukaisilla tavoilla. Vedotaan siihen kansainliittoon, että tässä on tämmöinen imperialistinen suurvalta nyhtää Iranilta niin kohtuuttomasti luonnonvaroja. Pelataan sen kansainvälisen politiikan säännöllä. Iran solmii diplomaattisuhteita ja lähetystöjä tässä vaiheessa niin kuin pitkin poikin maailmaa. No, he saa uuden sopimuksen, tosin kansainliiton välitys ei siihen kerkeä, vaan se neuvotellaan sitten brittien kanssa tiski alla, koska britit tajuaa, että niin kuin laihasopu on parempi kuin lihava riita ja sitä sopimusta sitten kohtuullistetaan. Ja Reza saa sitten myöskin ottaa käyttöön Persian sijaan Iranin tässä kansainvälisessä politiikassa. Sieltä tulee Iran on vanha nimi, joka on siis 200-luvulta alkaen Sassanidien ajalta niin kuin on ollut se heidän valtion nimi Persiaksi. Ja Persia on vaan siis kreikkalaisten antama nimi, niin he haluavat sen oman kotoperäisen nimen käyttöön laajemmin. Toki tässä on myöskin sitten 30-luvun ilmapiirissä haistellaan se, että se alkuperäinen nimi Iran arjalaisten maa muuten kuulostaa ihan hyvälle. Ja koska britit ja venäläiset on ne ykkösriesa ollut historiassa, niin Iran lähtee hakemaan kavereita sieltä Saksasta ja Turkin suunnalta. Ja itse asiassa niin Iranilla on pyrkimys sitten tämmöiseen sotilasliittoon Turkin kanssa, mutta Atatürk kuolee 38 vuonna, niin siitä ei tule sitten sen kummempia, mutta Saksasta tulee sitten Iranin tärkein yksittäinen kauppakumppani. Öljy toki menee lähinnä sinne britti-imperiumille edelleenkin luonnollisesti, koska brittiläis-iranilainen öljyyhtiö tuossa vaiheessa sitä bisnestä pyörittää, mutta että Saksasta tulee tärkein kumppani. Ja Iran yrittää nyt tehdä sitä, mitä se oli aikaisemminkin yrittänyt, eli pelaa näitä suurvaltoja vähän niin kuin toinen toisiaan vastaan. Ja yrittää siinä sitten sumplia eteenpäin. Tämä Pahlavien vaakuna on sillain niin kuin hyvin mielenkiintoinen, koska se oikeastaan kertoo, mistä siinä oli kyse. Tämä on täysin eurooppalainen tämä malli tuossa niin kokonaisuutena. Tuohon tämmöisen Britannian, Venäjän ja kumppaneiden mukaan tehty, mutta sitten tuo keskuspalanen tuossa vasemmalla ylhäällä tuo aurinko ja leijona, se on symboli, joka on niin kuin todella vanha Iranissa. Ja monen niin dynastian lipussa on ollut ihan suoraan sen käpälään ilmestyy miekka, mikä siellä joskus sillä leijonalla on ollut. Oikealla ylhäällä Faravahar, zarathustralaisten symboli. Ja vasemmalla alhaalla sitten Alin miekka, Zulfikar, kaksiteräinen miekka, eli se shialainen islam. Oikealla alhaalla sitten Simurg, joka on tämmöinen myyttinen olento iranilaisessa mytologiassa, joka on sellainen, että se on niin kuin kuolematon, että se tuhoutuu, voi niin kuin palaa niin kuin Phoenix-lintu, mutta aina niin kuin herää uudelleen ja niin kuin siinä tuohon oikeastaan niin kuin se Pahlavien koko juttu tiivistyy. Että otetaan se menneisyys sieltä vanhojen dynastioiden aurinkoleijona symboli, zarathustralainen esi-islamilainen Akemenidien valtakunta, Safavidien ajalta shialainen Alin miekka, Zulfikar ja sitten sieltä vanhoista mytologiasta toi lintu. Keskellä sitten Damavand-vuori, tämä Teheranin vieressä oleva niin kuin korkea tulivuori, yli 5000 metriä korkea, mikä Teheranissa näkyy melkein joka paikka, jos savusumu ei taivasta blokkaa. Ja siitä niin kuin lähtee liikenteessä. Ja Damavandilla oli vielä joku mytologinen merkitys, mitä en muista, joka tähän historiaan menee sitten. Mutta tosiaan tämä Pahlavien, Iran sitten, siitä tulee aktiivinen valtio, tärkein brittien öljyntuottaja Saksan kauppamaana.
niin kuin todettuakin, mutta samaan aikaan sitten välit siihen Neuvostoliittoon heikkenee. Neuvostoliitto ruokkii siellä Iranin suunnalla vasemmistolaista liikehintaa niin kuin Euroopassakin, ja Iranin tämmöisen älymystön, koulutetun älymystön, niin kuin, jonka tärkeimpänä vieraana kielenä on ranska, niin sen keskuudessa on hyvin vahvoja vasemmistolaissympatioita. Mutta tämä Pahlavi-dynastia, joka alkaa siis tämmöisenä perustuslaillisena dynastiana, niin se perustuslaillisuus pyyhkästään aika nopeasti siitä pois, ja tästä dynastiasta tulee sellainen, että käytännössä salainen poliisi ja armeija pitää homman koossa. Niiden osuus valtion budjetista on noin puolet tai enemmänkin, ja korruptio leviää. Siis se öljyraha on niin kuin aiempaan niin kuin ennennäkemättömän helppoa rahaa valtiolle, joka siis käytännössä tarkoittaa 30-luvun lopussa niin kuin Pahlavi-dynastia, ja se parlamentti on vain kumileimasi, joka voi hyväksyä nämä lait ja päätökset, mutta ei voi niitä torjua tosiasiallisesti mitenkään. Ja tämä korruptio, sitä helppoa rahaa tulee, ja oikeastaan se, että se öljysopimus ei edelleenkään kauhean hyvää ole, niin se ei nyt oikeastaan haittaa, koska sitä rahaa kuitenkin piisaa sen modernisaatioprojektiin, armeijalle ja salaiselle poliisille ja sitten hulppeeseen elämään. Mutta pinnan alla pulputtaa, ja tässä vaiheessa taas se tyytymättömyys on ennen kaikkea siellä koulutetun väestön keskuudessa, koska se oma korruptoitunut hallinto, hyvin muuten samanlainen juttu, mikä tänä päivänä monessa arabimaassa, niin että se on ulkovaltojen tämmöinen kätyri, koska sen maan kansallisvarat pumpataan muualle, ja todellinen hyöty sitten pääosin menee sitten toisaan. No toinen maailmansota sitten tulee, ja Iran julistautuu puolueettomaksi. Taaskaan maalla ei ole mitään intressiä lähteä sekaantumaan siihen. Sotilasliitto Turkin kanssa kaatui Ataturkin kuolemaan ja Turkin epäselvyyksiin. Mutta sitten tämä toisen maailmansodan alku menee ilman kummempaa dramatiikkaa. Tosin ulkovallat painostaa Irania, että heidän pitää lopettaa kaupankäynti Saksan kanssa. Maassa olevat saksalaiset pitää karkottaa ja niin edelleen. No, Iran vähän väkipakolla sitten osa vaatimuksista suostuu. Britannialle tämän persialaisen öljyn rooli on vain tähän mennessä kasvanut, koska nyt se sitten koko laivasto kulkee jo polttonesteillä ja muutenkin, ja tämä Iranin öljyn tuotanto on noussut sitten, se taitaa olla, nyt en ole ihan varma, mutta mielestäni maailman toisiksi suurin öljyntuottajamaa Yhdysvaltain jälkeen, mutta tässä saadaan erehtyä. Mutta Britti-imperiumille ihan ylivoimaisesti tärkein, ja aletaan jo lähestyä sitä, että pian puolet tai yli puolet öljystä tulee Iranista. No, alku menee ihan ilman sen kummempia, mutta 1941, kun käynnistyy operaatio Barbarossa ja Saksa hyökkää Neuvostoliittoa vastaan, niin dynamiikka muuttuu. Ja elokuussa 1941 Britannia ja Neuvostoliitto hyökkää Iraniin. Irakista, Intian suunnalta ja sitten Neuvostoliiton Keski-Aasiasta hyökätään Irania vastaan, ja vastarintaa kyllä jonkun verran tehdään, mutta muutamissa viikoissa Iran valloitetaan. Se on aika helppo operaatio, ja se, että Iranilla ei ole mitään edellytyksiä kahta tämmöistä suurvaltaa vastaan taistelemaan, ja se, että tämä operaatio yllättää. Ja tämä on sellainen juttu, mikä on länsivalloissa ihan tämmöinen unohdettu sota, että Lähi-idässä Neuvostoliitto ja Britannia yhdessä hyökkää Iraniin, miehittää sen, ja homman nimihän oli tämä eteläisen reitin avaaminen Neuvostoliittoon ja Iranin öljyvarojen haltuunotto. Eli Persianlahden kauttahan kulki sitten toinen näistä reiteistä, millä Neuvostoliittoon toimitettiin sotatarvikkeita. Se pohjoinen reitti on se tunnettu merireitti, niin Neuvostoliiton pohjoisiin satamiin, Murmanin rata ja niin edelleen, mutta se toinen reitti on etelän kautta. No, materiaalimäärissähän tämä eteläinen reitti on huomattavasti vähäisempi, ja tietysti se reitin avaamisen näkökulmasta se olennainen juttu on, että kun 1941 operaatio Barbarossa käynnistyi, niin Suomen Lapissahan Saksalla oli vahva armeija,
ja se näytti sille, että menettääkö Neuvostoliitto niin kuin tämän Murmanin yhteyden ja mahdollisesti jopa Arkangelin sataman, eli nämä pohjoisen alueen satamat, joilla oli pakko saada se toinen reitti myöskin käyttöön, jos näin sattuisi käymään. Eli niin tämä Iran miehitetään sitten öljyjä tämän reitin avaamisen nimissä, ja tämä on hyökkäys, mitä ei ole niin kuin Iranissa unohdettu, koska siinähän sitten tapahtui sillä tavalla, että tämä maa taas jaetaan kahtia. Neutraali vyöhyke ja sitten pohjoiseen venäläinen vyöhyke, eteläisen brittiläinen. Nyt brittiläinen vyöhyke kairataan sinne Persianlahden rannikolle, että saadaan eteläraja, se Intian vastainen Baluchistanin alue, siellä ei mitään kiinnostavaa ole, niin se voi jättää neutraaliksi vyöhykkeeksi ja Neuvostoliitto saa sen pohjoisen alueen sitten. Ja seuraa sitten sotilasmiehitys, ja koska Shahi on vähän hankala tapaus, niin hänelle sitten kohteliasti todetaan, tämä on siis suora lainaus brittien kirjeestä, että voisitko sinä antaa sen valtaistumisen pojalle ja että nyt näin tällainen järjestely voi antaa. Hänelle tarjottiin maanpakoa ja pojalle kruunu, niin tällä tämä ongelma hoituu. Ja näinhän siinä sitten käy. Eihän siinä isäukolla kahta sanaa sanottavaa ole. Hän lähtee sitten maanpakoon ja ensimmäinen etappi taisi olla Mauritiuksella, että saadaan sellainen sopivan kauas sitten pois. Mutta vaihdetaan valta sitten, saadaan sinne tämmöinen nukkehallitsija ja sille miehitysvallalle sitten tämmöinen paikallisten silmissä sopiva sitten hallitsija. Mutta toinen maailmansota on raakkaa ja sodan seuraukset on raakoja myöskin siellä Iranin suunnalla. Nimittäin tämä rautatieverkosto otetaan liittoutuneiden käyttöön käytännössä kokonaisuudessaan ja takavarikoidaan sitten tai vuokrataan kuorma-autot ja muut sitten tätä liittoutuneiden sotaponnistuksia tukemaan. Ja Iranin kauppasaartoa ei kumminkaan pureta. Eli Iran ei pysty hankkimaan uutta kalustoa, maassa oleva kalusto, takavarikoidaan, vuokrataan tai ostetaan ja joskus lainausmerkkeillä se vuokraaminen ja ostaminen, varsinkin siellä Venäjän miehittämällä alueella, niin käytännössä tämä lamauttaa sen maan sisäisen kuljetusjärjestelmän. Kansainvälinen kauppa nyt romahtaa vähän niin kuin kaikkialla ja Iranissa tulee sitten taas kerran nälänhätä. Eli 41 sato on kohtuullinen, mutta ei mikään päätä huimaava. Ja tämän sodan häiriöt, sisäisten kauppaverkostojen häiriöt, varastot tyhjenee. 42 tulee sitten jo katoa ja nälkä alkaa leviämään. Ja sekä Britannia että Neuvostoliitto ei levittele käsiä eikä tee mitään, eivät joukoille varastoituja ruokia hätäapuna ja amerikkalaiset toteavat siitä, että iranilaiset on syytä huolehtia itsestänsä, että nyt tässä on sota voitettavana. Ja vasta 1943 loppuvuonna sitten ensimmäisenä vähän yllättäen neuvostoliittolaiset alkaa sotilasvarastosta toimittamaan ruokaa, mutta se tulee liian myöhään, liian vähän. Ja se nälänhätä jatkuu ja miljoonia ihmisiä kuolee. 3-4 miljoonaa on semmoinen kohtuullisen konservatiivinen arvio, niin neljännes, tämä on siis yhdysvaltalainen arvio tämän nälänhädän jälkeen, että neljännes kuoli. Ja sitten Iranissa on jonkun verran sitä tutkimusta tehty, mutta sattuneesta syystä sitä ei kauheasti tehty, joka viittaa siihen, että tuota mittaluokkaa, että siitä jonkin verran yli 10 miljoonasta asukkaasta semmoinen 3 miljoonaa olisi menehtynyt. Ja taas tämmöinen ulkovaltojen masinoiva nälänhätä. Tietysti voidaan kysyä, että olisiko se toisenlaisissa olosuhteissa ollut estettävissä, mutta että jos Iran olisi ollut suvereeni ei miehitetty maa, niin tuskinpa tällaista oltaisiin nähty, koska silloin laitettaisiin ne kauppareititkin olisivat toimineet. Mutta tämä on taas semmoinen Neuvostoliitto ja Britannia miehittää maan, hallitsija vaihtoon, nukkehallitsija, joka suostuu yhteistyöhön kivaksi puhuvaksi pääksi sinne, nälänhätä, joka joko ei ole suoraan sinänsä ulkovaltojen syytä, mutta sen annetaan tapahtua, vaikka toisinkin olisi voinut toimia, ja valtavat inhimilliset menetykset.
Iranissa nähdään myöskin tämä ensimmäinen suurvaltakriisi, joka on aika lailla unohtunut sen takia, että Eurooppa-keskeinenhän se kylmä sota homma. Mutta se ensimmäinen iso homma tapahtuu Iranin suunnalla. Liittoutuneet olivat sopineet, että kun se Natsi-Saksa on lyöty, vetäydytään Iranista, suvereniteetti palautetaan Iranin vanhoille rajoille ja elämä jatkuu. No, Neuvostoliitto jää jumittelemaan sinne, ei vetäykään heti. Ja vetäytyy vasta 1946 ja tekee jotakin aika tutua olosta, jos hän tätä 2000-lukua katsoo tai kylmän sodan alkua Euroopassa. Nostaa sinne kaksi tämmöistä tasavaltaa, Azerbaidžanin autonomisen tasavallan ja Mahabadin kurdilaisen tasavallan, joiden johtoon nostetaan paikallisia vasemmistolaisia, paikallisia kommunisteja. Puna-armeijalta sopivasti jää sitten aseita ja kalustoa sinne, vetäytyvä armeija ei vie suurta osaa kalustostaan ja tämmöiset kaksi itsenäistä valtiota pistetään sitten siellä pystyyn. Mutta nuori shaahi on siinä mielessä isänsä poika, että hän pistää sitten homman ranttaliksi ja käy sotaan. Ja nämä alueet vallotetaan. Siis se on aika lyhytaikainen se homma, että siinä vaiheessa, kun nämä alueet tajuaa sen, että tässä ollaan tosissaan, niin se vastarinta murtuu. Ja Neuvostoliitolla ei ole halua sitten kuitenkaan eskaloida sitä konfliktia jatkamalla esimerkiksi asetoimituksia tai tekemällä vielä jotain rajumpaa. Neuvostoliitto koettaa siellä Iranin suunnalla samaa, mitä sitten tuolla lännempänä, mutta pienemmillä pelimerkeillä. Mutta nämä paikalliset eivät sitten kykene siihen pitämään puoliansa. Iso syy on siinä, että ei kurdialueella eikä sitten siellä Azerbaidžanin alueella ole semmoista hirveätä halua minkä kommunistiseen valtioon ryhtyä, koska maa on edelleen erittäin konservatiivinen ja niin edelleen. Eli niillä hallinnoilla ei ole sellaista laajaa tukea. Mutta tämä Mahabadin kurditasavalta, vaikka se oli tämmöinen Neuvostoliiton tekeille, vaikka sillä ei ollut edes kurdien keskuudessa kovin vahvaa kannatusta tai juurikaan kannatusta siinä vaiheessa, kun ruvettiin sotahommiin, niin tämä on kurdien identiteetille taas iso juttu. Että se on se ensimmäinen kurdivaltio, joka nyt tulee. Ja lyhytikäinen, vuottakaan se ei pysy pystyssä, mutta siellä liehuu jo sitten kurdien väreissä liput, ja se on semmoinen tärkeä hetki heille. Mutta tämäkin on semmoinen ulkovalta, yrittää pirstoa Irania ja irrottaa siitä tällaiset alueet. Ja sitten se pitää sotimalla taas palauttaa ne rajat. Iranin historiassa se ei ole tosiaan mikään uusi juttu, tämä sotimalla rajojen palauttaminen. No, Shaahista tulee lännenliittolainen, hyvä kaveri ja niin edelleen. Ja Yhdysvaltojen tukia, koska hän vastustaa kommunisteja, hän vastustaa Neuvostoliittoa, hyvä kaveri. No, Iranin suunnalla sitten kuitenkin tämä tasavaltalaisuuden paineet kasvaa. Ja Iranissa tehdään tämmöistä reformia taas sinne vähän perustuslaillisuuden suuntaan. Shaahi ei ole niin vahva hallitsija, että olisi isänsä autokratiaan pystynyt. Ja Iranissa käydään semmoiset suhteellisen vapaat parlamenttivaalit toisen maailmansodan jälkeen useammankin kerran. Se nyt ei millään aidon demokratian mittapuulla, mitkä erityisen hyvät ja naisilla ei tietenkään äänioikeutta ole, mutta että sillä on ihan demokraattiset. Ja sen myötä sitten johtohahmoksi nousee vanha aristokraatti, joka kannattaa tasavaltalaisuutta tai perustuslaista monarkiaa. Mohammed Mossadegh kuuluu vasemmistolaisen Tudeh-puolueeseen, jota Yhdysvallat ja Shaahi pitää Neuvostoliiton kätyrinä, mutta jotka oikeastaan rinnastuu hyvin samalla tavalla kuin Suomen sosiaalidemokraatit, että vasemmistolaisia, mutta ei ulkovaltojen kätyreitä. Mossadegh, hänet valitaan pääministeriksi ja Iran näyttää olevan luiskahtamassa joko perustuslailliseksi monarkiaksi tai jopa pidemmälle. Taimissa Mossadeghista tulee vuoden henkilö. Ja kun hän alkaa brittien kanssa neuvottelemaan öljystä, niin Mossadegh sanoo, että jos ei tule parempaa sopimusta, niin öljy kansallistetaan. Ja no, mitä siinä sitten? No, britit haluavat miehestä eroon ja Yhdysvalloissa vaihtuu vaaleissa valta.
kunnon antikommunismi nousee valtaan, Mossadegh alkaa näyttäytymään Neuvostoliiton kätyrille myös Washingtonista katsoen, ja tulee operaatio Ajax, jossa Britit ja Yhdysvallat masinoi vallankaappauksen, maan historian ensimmäinen kutakuinkin demokraattisesti valittu pääministeri, niin kuin häntä syytetään maanpetoksesta ja muusta, nippa nappa välttää kuolemantuomion, ja niin kuin hänet pistetään vankila. Mitä tapahtuu? Iran meinaa demokratisoitua tai muuttua parlamentaariseksi demokratiaksi. Iran haluaa ottaa öljyn omiin käsiinsä. CIA ja MI6 masinoi vallankaappauksia ja syrjäyttää sen. Ja palataan sitten Shahin autokratiaan. Nyt sitten ulkovaltojen tuella nousee sitten Shahi, joka sitten alkaa runnomaan nopeata uudistusohjelmaa. Ydinohjelmahan Iranissa on Shahin aloittama. Tässä vaiheessa hän on tietysti hyvä jätkä, joka niin kuin hankkii ydinvoimaloita ja ydintekniikkaa ja lähettää porukkaa koulutukseen. Taas siellä sitten niin kuin juhlitaan Iranin monarkiaa. Sopivasti tulee 2500 vuotta täyteen Shahin aikana. Järjestetään joidenkin arvioiden mukaan maailman kalleimmat bileet, mitä on järjestetty, ehkä on, ehkä ei, mutta hintalappu on valtava ja herättää köyhässä maassa niin kuin närää. Siellä on kymmenittäin valtionpäämiehiä, kruunupäitä ja muuta, ja Iran on niin hyvä kaveri, että saa hankittua Yhdysvalloista aseita, mitä ei ole edes niin kuin eurooppalaisille liittolaisille myyty. Siinä on F-14-kone, siis, jota ei myyty Israelille eikä eurooppalaisille liittolaisille ja niin edelleen. Käyttää valtavat määrät rahaa asevarusteluun, maan modernisointiin. Nyt mennään sitten sillä Atatürkin tyylillä, että sitä uskontoa oikeasti aletaan niin kuin sulkemaan pois julkisesta elämästä. Ja toteutetaan tämmöinen valkoinen vallankumous, joka on tämmöinen yhdistelmä niin kuin poliittista reformia, talouden uudistamista ja muuta. 63 naiset saa äänioikeuden parlamenttivaaleissa. Ja kielletään myöskin sitten huntujen käyttö julkisissa paikoissa. Tämä on virhe, koska niin kuin maan konservatiiviset segmentit ei ole koskaan vastustanut koulutusta ennen tätä. Mutta siinä vaiheessa, kun naiset ei saa käyttää huntua ja sinne menee kouluihin, niin se sulkee huomattavan osan väestöstä koulutuksen ulkopuolelle ja tulee aiheuttaa ongelmia. Eli tähän asti niin kuin papisto niin kuin esimerkiksi kannatti näitä Pahlavia aikaisempia koulutusreformeja ja muuta, mutta sitten kun pakotetaan naiset alastomiksi, niin kuin sanoivat niin eihän se ole vaihtoehto sitten mennä niin kuin kouluihin. Ja tämä alkaa repimään sitten sitä yhteiskunnan pohjaa siinä sitten, ja tässä on sitten tämä Iranin ehkä historian yksi suurimmista onnistumisista, äärimmäisen alhaisesta lukutaidosta. Nämä on siis tämmöisiä niin kuin lukutaitojoukkoja, siis opettajia. Iranissa siis 80-luvulle saakka niin kuin asepalveluksen vaihtoehtona oli se, että jos olet koulutettu, niin lähdet maaseudulle opettajaksi. Opettelet opettamaan ihmisiä. Että mun appiukko on ollut 80-luvulla asepalveluksen suorittamassa opettajana maaseudulla. Mutta näin siinä sitten käy, että tämä homma on semmoinen, että tämä Shahi, jolla on haluna hoitaa kaikki asiat kerralla kuntoon, niin valkoinen vallankumous suututtaa islamistit ja konservatiivit, hyökkäys perinteisiä arvoja vastaan, naisilta viedään siis koulutusmahdollisuudet heidän näkökulmastaan ja mahdollisuudet julkisissa paikoissa työelämään. Vasemmisto ja nationalistit on taas sitten raivoissaan tästä öljyhommasta, että Mossadegh, joka kansallisti öljyn, niin hänen seuraava diili oli tietysti paljon parempi kuin aikaisemmat, mutta että puolet meni ulkovalloon ja taas auditointioikeutta ei ollut. Eli se korruptio jatkuu siellä sitten käytännössä siis niin kuin edelleenkin niin kuin anglo-iranilainen öljyyhtiö maksoi ne tarkastajat ja niin kuin nämä iranilaiset siitä hiljaiseksi, ja kukaan ei tiedä tänäkään päivänä, että mitä ne todelliset summat niin kuin oli. Sotavarustelu ja ylellisyys oli sellaista, mitkä raivostutti sitä porukkaa niin vasemmistosta sinne islamisteihin, ja niin kuin, sitten tämä enenevässä määrin autokraattinen hallinto, jossa siis 70-luvulle tultaessa sitten mielenosoittajia ammutaan kaduilla ja muuta, väkivallan kierre pahenee, niin nämä on sitten näille perustuslaillisille, demokratiaa kannattaville, vasemmistolaisille kaikille myrkkyä. Ja se 79 vallankumous, mikä niin kuin islamilaisena vallankumouksena niin kuin muistetaan,
Khomeinin, niin se, että Khomeinin porukka voitti sen sisäisen väännön. He oli se suuri ja vahvin ryhmä, mutta käytännössä nämä vasemmistolaiset ryhmät, tämän Mossadekin lähellä olevan Tudeh-puolueen porukka, islamistit tappeli keskenään. Islamistien keskellä oli keskinäistä riitaa. Tämä ydinohjelman paljastanut Mujahedin Khalq oli alun alkaen Khomeinin liittolaisia, ja sen jälkeen niin tappelivat näitä vastaan. Lähi-idän ensimmäinen itsemurha terrori-isku on Mujahedin Khalqin tekemä Haftetirin isku, jossa siis näiden Khomeinin porukan isossa kokouksessa pommittaja räjäytti itsensä ja tappoi 50 Khomeinin lähipiirin kulunutta porukkaa ja haavoitti koko joukko. Siellä siis käydään sisällissota tämän uuden valtarakenteen sisällä. Ja siihen sitten se Saddam Hussein iskee ja tämä on taas sitten se, että Saddamia varustaa ulkovallat, saksalaisella teknologialla rakennetaan kemialliset aseet, ja taas Iran omasta perspektiivistä jää yksin, ja ulkovallat iskee kimppuun, ja hyvin raat pakotteet, mitkä nimellisesti eivät koske lääkkeitä ja muuta, mutta tosiasiallisesti sitten kuitenkin estyy lääkkeidenkin tuonti maahan. Ja tämä on tämä Irak-sotahan on sellainen, että se alkaa Saddam Husseinin hyökkäyksestä, mutta siinä vaiheessa kun Saddamille riittäisi, niin Ajatollah Khomeini haluaa jatkaa sotaa, koska se sota mahdollistaa kaiken maailman puuhastelun siellä kulisseissa, ja se pitkittyy se sota. Se olisi viimeistään 83-84 se olisi loppunut, jos Khomeinin porukka olisi sitä halunnut, ja sitten kun sota loppuu, niin ihan siinä loppusuoralla vähintään noin 10 000 näiden vasemmistopuolueiden, demokraatteja ja muiden edustajia hirtetään ja ammutaan iranilaisissa vankiloissa. Se siivotaan sitten se vallankumouksen viholliset siinä viimeisessä loppusuoralla tämän sodan aikana, kun siinä sitten pystytään kaikenlaista tekemään. Ja se sementoi sitten sen islamistien vallan. Mutta tämmöinen mentiin vähän yliajalle, koska jaaritteli alussa ihan hulvattomasti, mutta kiitoksia mielenkiintoista, kun jaksoitte kuunnella ja kysymyksiä. Joo. Se pyöritti sitä vakoorengasta, joka vakoili Amerikkaan, että ne pommitieteissä, jos niitä saa, jotka kehittävät atomipommit, Venäjä olisi palahteltu se on pieniksi osavaltiossa tänne ja Kiinan. Ei ne sitä pitäisi yhtään minä arvokkaan. Niin, no, se on se Venäjän Neuvostoliiton asema, siinä on hankala sanoa, koska Venäjällä oli joka tapauksessa oma aseohjelma, joka oli itsenäinen myös sitä Yhdysvaltain hommasta. Niin se nopeutti valtavasti, mutta kyllähän Neuvostoliittohan olisi kehittänyt ydinaseen 50-luvulle tultaessa viimeistään ilman sitä läntistä apua. Ja siinä on aika spekulatiivista, että olisiko länsivalloilla ollut intressiä hyökätä Venäjää tai Neuvostoliittoa vastaan siinä vaiheessa, kun heillä on vielä ydinase ja Neuvostoliitolla ei. Koska Eurooppa oli aivan raunioina, että se olisi käytännössä, en osaa sitä sanoa, kun mä en ole perehtynyt siihen, että mitä siellä on ennen kuin Neuvostoliiton pommi pamahtaa, että mitä siellä on kulississa kirjoiteltu, mutta että se, että olisiko sitä hyvin epätodennäköistä, että jos sitä tahtoa löytynyt demokratioilla mihinkään isoon sotaan sillä perusteella, että pakko hyökätä ennen kuin niillä on pommi. Mutta kyllähän se vuosiahan se nopeutti sitä aseohjelmaa. Joo. Kiitoksia, tosi hyvä. Paljon sellaista tietoa, jota ei ollutkaan, niin kuin sä sanoit, tuosta brittien ja venäläisten hyökkäystä, ei niitä täällä kuule. Ei ole. Siis persiaksi on sellainen sanonta, että kun joku asia menee yllättäen perseelleen, niin se sanonta on kirjaimellisesti käännetty, että britit teki sen. Siis sillä, että sä yllättäen kaadut polkupyörälle, niin sä voit sanoa, että britit teki sen. Että kun ne on ollut suhmuroimassa 200 vuotta siellä taustalla. Että Yhdysvaltojen osaltahan iranilaiset ei ne ole anti-amerikkalaisia muuta kuin se retoriikka politiikassa. Mutta se britit on niillä konnia, jotka on ollut siellä takana. Koska ilman brittejä esimerkiksi sitä Mossadekia ei olisi koskaan syrjätetty. Että, niin, siinä. Niin.
Mutta mitä se, tuo tausta oli semmoinen, että olisi mielenkiintoinen tietää, vaikka se ei kuulu tähän, niin mitä sä näet niin tulevaisuuden? Siellä on shiiat, siellä on sunnit, siellä on jenkit, siellä on öljy, siellä on ydinvoima, siellä on venäläiset, ja siellä on Syyria ja kaikki tämmöiset. Ja no siis se iso juttuhan on siinä, että niinku se islamilainen tasavaltahan, se, niinku sen kannatus on tosi heikko Iranissa. Että niinku niiden iranilaisten virallisesti niinku valtion näissä niinku kyselyissä arvioi, että semmoisia oikeasti lojaalia porukkaa, niin 20-30% väestöstä. Ja niinku se joko, niinku, siis sen täytyy niinku tehdä, tulla se reformin niinku sisältä, mikä nyt näyttää entistä hankalammalle, kun ne kaksi kertaa reformistit on ollut vallassa ja ne ei ole kyennyt niin kuin kunnolla sitä uudistamaan, vai sitten niin kuin joku vallankumous tai vallankaappaus. Että niin kuin se on tosi hankala sanoa, kun Iran ei ole niin kuin yhden henkilön niin kuin diktatuuri, eikä yhden ryhmänkään. Se, jos Khomeinin porukka älysi jonkun jutun, niin ne älysi sen saman homman, minkä kiinalaiset ennen tätä nykyistä presidenttiä, että valta pitää hajauttaa, jos haluat sen valtion niin kuin pitää vakaana. Että se ei ole yhdestä henkilöstä tai blogista kiinni. Niin se on ulkoa vaikea sanoa, että mitä siellä niin kuin tapahtuu, mutta siellä on periaatteessa niin kuin monta poliittista ryhmää. Siellä on vallankumouskaarti, joka on, niin kuin, tämä nyt on pikkusen törkeästi sanottu, mutta kyllä se on vähän niin kuin Iranin SS, Waffen SS, että se niin kuin plus Kiinan niin kuin hommat, jossa niin kuin sillä on taloudellinen valta ja se on niin kuin armeija, toinen armeija siellä, tämmöinen ideologinen armeija. Se on yksi blokki. Sitten on se uskonnollinen papisto ja siis Ali Khamenei on kuolevan sairas vanha ukko. Niin kuin se on todennäköisesti terminaalivaiheen syöpähoidossa, sillä on ilmeisesti eturauhassyöpä, että sillä on kipupumpu koko ajan mukana. Että se kuolee se tyyppi niin kuin lähivuosina viimeistään ja sitten pitäisi valita se uusi johtaja. Niin miten se niin kuin homma menee, että kuka siellä, että monet iranilaiset epäilee, että se todennäköisin reitti on se vallankumouskartin sisältä tuleva sotilasvallankaappaus ja sitten tapahtuu jotain. Mutta että kun siellä on niin monta valtaryhmittymää, niin se on hyvin hankalaa niin kuin sanoa ja se dynamiikka muuttuu koko ajan siellä myöskin. Joo. Ne vallassa olevat papit tai mikä ryhmä, niin ne määrittää ne ehdokkaat, jotka sovelleet ja sitten pidetään vaan lumevaateet. Joo, siis se Iranin vaalijärjestelmä on hyvin mielenkiintoinen, että siinä vaiheessa, kun sinut on hyväksytty kandidaatiksi, niin kampanjointi ihan vapaata ja niin kuin äänet laskettaa ihan oikein. Mutta siellä on siis tämmöinen valvojien neuvosto, mikä on se niin kuin lyhennetty nimi, niin ne käy läpi niin kuin kaikki kandidaatit, että onko ne soveltuvia. Ja esimerkiksi niin kuin Iranin viime presidentin, toisessa presidentin vaaleihin ilmoittautui yli 10 naista ehdokkaaksi, mutta valvojien neuvosto puotti kaikki pois. Ja sitten kun tämä edellisen presidentin, tämä ensimmäisen hallituksen nämä parlamentaarikot, niin reformisteista, mitä oli parlamentissa, niin noin puolet ei kelvannut kandidaateiksi seuraavalla kierroksella. Että se on hyvin jännä se Iranin systeemi, että periaatteessa jos pääset kandidaatiksi, niin sä oot niin kuin siellä demokraattisen järjestelmän puitteissa, mutta se suodatetaan se porukka ennen sitä. Ja siihen taas sitten se valvojien neuvosto on myöskin semmoinen, että se valitaan osittain nimittämällä ja osittain epäsuorilla vaaleilla. Niin siellä on sitten se valvojien neuvostokin on semmoinen, että senkin voimasuhteet muuttuu. Ja sitten kun siellä on taas se, että iranilaiset on tosi helposti niin kuin kaduilla, niin sitten sekin niin kuin pitää muistaa, että ihan mahdottomia juttuja ei voi tehdä, niin kuin, että ei voi niin kuin sulkea esimerkiksi kaikkia reformisteja. Mutta tämä nykyinen presidenttihän niin kuin se on historiallisen huonolla mandaatilla siellä, että äänestysaktiivisuus romahti, kun siellä ei niin kuin kenenkään varten otettava reformisti ei sallittu osallistua nyt vaaleihin, niin se äänestysaktiivisuus romahti, että joissakin isoissa kaupungeissa semmoinen, meniköhän saattoi jäädä alle 30%, en nyt muista, mutta että niin kuin valtava enemmistö porukasta ei isossa kaupungissa äänestänyt. Että se oli yksi jonkinmoinen reformisti sallittu sinne, mutta se oli sellainen tyyppi, että se oli päästetty sen takia, kun kaikki tietysti ei tullut mitään mahdollisuuksia, että niin kuin, ei toisille ei ole karismaa eikä statusta. Niin, joo. Siellä on helposti näitä irannilaisia kavereita, jos lukee lääkärissä muuta, niin siellä on valtava vähennys, mutta ei tiedä, milloin ne palaa kotimaahan, ei uskalla mennä. Niin, Iranista on vuosikymmeniä ajan niin kuin lähdetty eri syillä, että niin kuin, Saksassa on paljon ja Ruotsissa on myöskin,
myöskin että niin kuin näistä meidän läheltä, ja on nyt 5-numeroinen määrä täälläkin. Joo. Vielä tässä, kun siellä käydään nyt näitä ydinneuvotteluita, niin kuin tiedetään, niin Trumpia kannatti Israelia ja jäädytti välit Iranin kanssa. Ja nythän on semmoista ilmaa, että niin Biden taas yrittää lämmitellä, mutta seuraavat vaalit on jo ovella. Että uskotko sä että näistä neuvotteluista tulee jotain tolkkua siinä mielessä, että kuka on seuraava presidentti? Sehän voi olla Trump, joka taas uudestaan on. Niin, siis ja tämähän se on se Iranissa, kun ennen kuin se ydinsopimus tehtiin, niin nämä Iranin konservatiivit vastustivat sitä. Ja niin kuin löytyy netistä monta toteamusta, että, niin kuin että Yhdysvaltoihin ei voi luottaa ja Eurooppa on niin heikko, että ne ei pysty noudattamaan sopimusta, jos Yhdysvallat pettää. Ja niinhän siinä niin kuin kävi. Ja siis sehän on nyt, niin kuin sanoin, että Iranin on tämä Ukrainan sota. Että siellä on muutama miljoona tonnia per päivä öljykapasiteettia hyödyntämättä. Ja mikä vielä Euroopassa varmasti mietityttää, että kun ne pakotteista silloin 2015 niin luovuttiin, niin Saksa rupesi rakentamaan. Joten sitä vähän riittää, että haluaa uskoa, että parissa vuodessa rakennetaan. Se voi olla, että se diili, mitä moni vastustaa, niin se on niin pakko tehdä tämän Euroopan tilanteen takia. Niin, ja niin kuin Iranissahan on sillä, että niillä on kyllä vahva intressi myöskin, koska ei ne niin kuin, siellä se homma on sillä, että ei ne sitä ydinasetta halua. Eikä ne oikein sun tarvitse mitään muuta kuin turvatakuut. Niin, se on sillä, että sillä on hankala. Mutta se on myöskin tämä nyt on mielenkiintoinen, että itse olen seurannut sitä Iranin sisäpolitiikkaa. Siis Khomeini ja kaikki joukkotuot. Sitähän sitten venkoili. Niin nyt se on sittenkin vuoden oikeita, ei mitään niin poliitikkoa, vaan oikeita poliitikkoa. Tämä on niin kuin pakotteet, jotka on ikään kuin sellaisia, että heillä on ydinaseet, heillä ei ole. Ja niin ihan se on muutama vuosi sitten ihan ennen näkemätöntä, mutta jossain tämmöisessä niin kuin meidän A-studiota vastaassa ohjelmassa, missä yhteisvedin poliitikot keskustelevat, niin että miksi me kehitetään sitä pohjaa. Meillä on ohjelmat, mitkä yltää Etelä-Eurooppaa ja kaikki Yhdysvaltoja heidän kotiin huomille. Miksi me ei kehitetä sitä pohjaa? Tämä on aika pelottava ajatus sitten. Sitä alkaa nousta nopeasti, kun on sodan jälkeen. Toki Israelhan nyt Herman Sahin. Statuskohtia on yli 40. Ihan se, missä hän saa vielä